Oikein paljon tervetuloa tosiaan näille 4. Kylävara-hanketreffeille. Mä oon Ritva Pihlaja, Kylävara-hankkeen projektipäällikkö, ja me ollaan siis nyt jo 3 kertaa aiemmin tämän vuoden aikana kokoonnuttu tänne linjoille isolla porukalla puhumaan ja jakamaan kokemuksia kylien turvallisuuteen ja varautumiseen liittyvistä teemoista. Näiden Kylävara-hanketreffien tarkoituksena on nimenomaan vertaisoppiminen, eli kuullaan käytännön esimerkkejä ja kokemuksia kentältä. Ja tarkoituksena on näiden konkreettisten käytännön esimerkkien avulla kertoa siitä, että mitä kylillä on tehty varautumiseen ja turvallisuuden vahvistamiseksi. Paksu rautalanka ja konkretia on havainsana näillä Kylävara-hanketreffeillä. Ja nämä hanketreffit on silloin onnistuneet, jos teille siellä linjoilla kuulolla oleville, olittepa mistä päin Suomea tahansa tai missä roolissa tahansa täällä linjoilla kuulolla, niin jos teille herää ajatus, että voihan vitsi, että tuossahan on ideaa sovellettavaksi myös meidän kylälle tai meidän kuntaan tai meidän alueille, meidän toimintaan. Eli kysymys on täällä treffeillä hyvien käytäntöjen jakamisesta, uuden oppimisesta, siitä, että opitaan muualla tehdystä työstä ja toimijoiden kokemuksista. Kenties myös hoksataan asioita uudesta näkökulmasta. Kesäkuussa edellisillä hanketreffeillä puhuttiin kyläradioista. Kyläradiothan on keino kylien viestinnän varmistamiseen silloin, kun tavanomaiset viestintäkeinot, esimerkiksi kännykät ei toimi, puhelinmastot on syystä tai toisesta pimeänä. Moni teistä siellä nytkin linjoilla olevista oli kuulolla myös silloin kesäkuun hanketreffeillä. Niidenkin hanketreffien tallenne ja materiaalit löytyy sieltä Suomen kylien nettisivuilta, sieltä materiaalipankista, jonka Nea jo tuossa mainitsi. Ne materiaalit on sieltä vapaasti katsottavissa ja hyödynnettävissä. Näillä tämänpäiväisillä hanketreffeillä teemana on siis ryhmätoiminta kylien turvallisuuden ja varautumisen vahvistamisessa. Ja me lähdetään käymään tässä aamupäivän aikana Keski-Suomessa, sen jälkeen Pohjois-Karjalassa ja 3. teemana puhutaan Vapepa-ryhmistä ja Vapepa-verkoston toiminnasta ja kylistä osana Vapepa-verkostoa. Eli hiukan 3 erilaista kurkistusta siihen, että mitä tällainen organisoitu ryhmätoiminta, vapaaehtoisten koulutettujen kyläläisten ryhmämuotoinen toiminta kylien turvallisuuden vahvistamiseksi onkaan. Tammikuussa pidetyillä ensimmäisillä Kylävara-hanketreffeillä kuultiin jo yksi tällainen esimerkki ryhmänmuotoisesta toiminnasta, kun Raatikaisen Outi Keski-Suomesta oli kertomassa Keski-Suomessa kehitetyistä kylien sydäniskuriryhmien toimintamallista. Tämäkin Outin esityksen tallenne löytyy sieltä Suomen kylien materiaalipankista. Ja Outi on täällä tänäänkin meillä hanketreffeillä äänessä, todellinen kyläturvallisuuden asiantuntija siis. Mutta ennen kuin lähdetään kierrokselle Suomeen ja näihin päivän puheenvuoroihin, niin mä kehystän tätä meidän Kylävara-teemaa ja myös tätä tämän päivän kokonaisuutta hiukan. Päästään paremmin yhteiselle taajuudelle. Eli monille jo tuttua asiaa. Suomen kylät on siis näitä hanketreffejä järjestävä seura tässä, ja meillä on Suomen kylissä käynnissä Euroopan unionin osarahoittama 2-vuotinen valtakunnallinen Kylävara-hanke. Ja me puhutaan tässä Kylävara-hankkeessa kylien varautumisesta ja turvallisuudesta juuri siitä näkökulmasta, että mitä se paikallinen yhteisö voi tehdä parantaakseen yhteisön varautumista erilaisiin häiriö-, onnettomuus-, kriisi-, jopa poikkeustilanteisiin. Me ei siis puhuta tuosta vasemmasta reunasta, eli yksilötason ja kotitalouksien varautumisesta, joka sekin on tärkeää. 72 tuntia ohjeistus ja kotivara pitäisi olla meille ihan jokaiselle tuttuja asioita. Me puhutaan Kylävara-hankkeessa sen sijaan siitä, että mitä se yhteisöllinen varautuminen on. Miten paikallinen yhteisö, kyläläiset yhdessä voi varautua ja miten yhteisö toimii, kun jotain poikkeuksellista tapahtuu.
Varautumisenhan pitäisi aina perustua arvioon siitä, että millaisia uhkia, riskejä on, eli mihin oikeasti varaudutaan. Ja tässä heti aluksi jälleen korostan tätä tärkeää asiaa, että vaikka tämä aika, jota me eletään, turvallisuustilanne, Ukrainan sota, maailmanpolitiikan ja koko niin kuin maailmanjärjestyksen hurja myllerrys ja Suomen geopoliittinen sijainti, vaikka nämä asiat ja tämä aika nostaakin meillä paljon ajatuksia ja myös pelkoja pintaan, niin me ei tässä Kylävara-hankkeessa puhuta missään nimessä pelkästään sodan uhkasta tai poikkeusoloista, vaan kyliä voi koskettaa moni muukin hyvin arkinenkin häiriö tai kriisi tai onnettomuus, lyhyt tai pitempiaikainen. Ja näitä erilaisia tilanteita on listattuna tälle dialle. Poimintana täältä kylille tuttuja tilanteita on esimerkiksi sähkökatkot, myrskytuhot, tulipalot. Esimerkiksi kylällä asuva perhe menettää kotinsa tulipalossa tai laaja maastopalo uhkaa levitä. Maastopalot riehui tänäkin kesänä muun muassa Pohjois-Pohjanmaalla laajasti. On liikenneonnettomuuksia, ikävä väkivallan teko voi kohdata kylää tai voi olla haasteita vesihuollossa. Näitä erilaisia esimerkkejä häiriö- ja kriisitilanteista on paljon. Mutta tällaisten häiriö- ja kriisitilanteiden lisäksi me puhutaan Kylävara-hankkeessa kyläturvallisuuden kohdalla myös ihan normaalista arjesta, mitä arjen turvallisuudesta. Siitä, että mitä on yhteisöllinen huolenpito, miten yhteisön jäsenet, kylien asukkaat tai meistä itse kukin, riippumatta siitä, missä me asuttiin myös vaikka kaupungissa, niin miten me ihmiset voidaan itse kukin ihan näissä normaalioloissa auttaa ja tukea ja pitää huolta toinen toisistamme. Heiluuko siellä naapurissa verhot, näkyykö liikettä, nouseeko naapurin savupiipusta savu, onko talon portaat lakastu, onko posti haettu laatikosta, jaksaako se iäkäs naapuri tehdä lumityöt tai kantaa polttopuut. Voisinko minä auttaa, kävisinkö kysymässä, onko kaikki hyvin. Tällainen huolenpito naapurista, niin kuin yhteisöllinen huolenpito, naapuriapu on ihan yhtä tärkeää, ellei jopa tärkeämpääkin kuin sellainen niin kuin operatiivinen tekeminen, kuten esimerkiksi siihen moottorisahaan tarttuminen ja kaatuneiden puiden raivaus myrskyn jälkeen siellä kylällä. Tällainen huolenpito, yhteisöllinen huolenpito vahvistaa sitä meidän turvallisuuden tunnetta ja luottamusta siihen, että minäkin saan tarvitessani apua ja me pärjätään yhdessä, jos jotain tapahtuu. Paljon puhutaan henkisen kriisinkestävyyden merkityksestä ja tämän henkisen kriisinkestävyyden vahvistaminenhan lähtee meistä ihan jokaisesta, meidän jokaisen toiminnasta, asenteista ja siitä, että miten me huomioidaan toiset ihmiset ihan tässä tavanomaisessakin arjessa, kun elämä rullaa tasaisesti eteenpäin. Eli mielellään kuulisin kovasti nyt tässä teiltäkin, että mitä juuri sulle tänään kuuluu. Muistetaan kysyä ja pysähtyä kuuntelemaan, mitä se toinen vastaa. Okei, jos palataan sitten tähän Kylävara-hankkeen tärkeimpiin tehtäviin, niin meidän tärkein tehtävä tässä 2-vuotisessa hankkeessa on koota Kylävara-konsepti. Ja se on eräänlainen työkalupakki kylien käyttöön, kylien avuksi, kun kylällä lähdetään käynnistämään sitä varautumis- ja turvallisuustyötä. Tätä meidän Kylävara-konseptia voisi verrata siihen monille jo tuttuun 72 tuntia ohjeistukseen ja kotivaraan. Ne on niitä ohjeita sinne kotitalouksiin ja yksilötason varautumiseen. Ja Kylävara-konseptin on tarkoitus olla vastaavan tyyppinen ohjeistus sinne kylien yhteisöllisen varautumisen ja turvallisuustyön avuksi. Tämän konseptin rakentaminen on meillä hankkeessa vielä vaiheessa, työn alla niin sanotusti, mutta selvästi jo hahmottumassa. Ja mä jaan tässä teille vielä kovasti keskeneräistä ajatusta ja valmistelua siitä meidän konseptityöstä. Tähän konseptiin eli siihen työkalupakkiin on tarkoitus rakentaa nämä 2 jalkaa, mitkä tällä dialla näkyy.
toi vasemmanpuoleinen lainausmerkeissä niin pehmeä osuus ja toinen toi oikeanpuolimmainen osuus, voisiko sitä kuvailla tällaiseksi niin enemmän operatiiviseksi ja kovemmaksi konseptin osaksi, lainausmerkeissä nämä määrittelyt. Eli kyläturvallisuuden kokonaisuus rakentuu näiden kahden jalan varaan. Toisaalta arjen turvallisuudesta ja yhteisöllisestä huolenpidosta ja toisaalta yhteisöllisestä varautumisesta erilaisiin häiriö- ja kriisitilanteisiin ja toimimista myös toimimisesta silloin, kun tilanne on niin sanotusti päällä. Eli puhutaan ammattikielellä varautumisesta ja vasteesta. Eli vaste on sitä, että tiedetään, miten toimitaan siinä kun tilanne on päällä. Ja tuo kylävarakonseptinkin tuo oikeanpuolimmainen osio niin tulee syömään sisäänsä monenlaista erilaista asiaa. Tuo 6 kohdan lista tuossa oikeassa reunassa on jo kylävarasta aiemmin kuulleille tuttua sisältöä. Niistä lähtee sen konseptin konkretia tuolla tuon oikeanpuolimmaisen laatikon sisällä rakentumaan. Tänään näillä hanketreffeillä me kuullaan 2 esimerkkiä alueilta. Ensinnäkin Keski-Suomen naapuriapuryhmistä, ja ne on esimerkki oikeastaan tuosta vasemmanpuoleisesta alalaatikosta, eli yhteisöllisestä huolenpidosta, arjen turvallisuudesta siellä kylällä. Ja Pohjois-Karjalan naapuriapuryhmät on puolestaan esimerkki tuosta oikeanpuolimmaisesta laatikosta. Mutta tärkeää on huomata, kuunnelkaa esityksiä kohta sillä korvalla, että itse asiassa näissä molemmissa sekä Keski-Suomen että Pohjois-Karjalan esimerkkeissä on mausteita ristiin näistä molemmista laatikoista. Ja toki on myös niin kuin muitakin mausteita niissä esimerkkeissä, kuten esimerkiksi Pohjois-Karjalassa pelastuslaitoksen tärkeä rooli osana sitä toimintaa ja sen niin kuin koulutuksen järjestäjänä ja koordinoijana siellä taustalla. On tärkeää huomata, että niin kuin kyläturvallisuudessa ja kylävarakonseptissa ei suinkaan ole kysymys mistään niin kuin teoriasta eikä tällaisista niin kuin laatikkoleikeistä, vaan kyläturvallisuustyö on ennen kaikkea kyläläisten yhteistä käytännön toimintaa, yhteistä tekemistä siellä kylällä. Mutta koska tämä kylien varautumisen turvallisuuden teema on niin laaja ja kylätoimijoille myös monella tavalla uusi asia, niin tällaista jäsentämistä ja teeman rajaamista tarvitaan välttämättä. Tämä jäsennys, mikä tällä dialla näkyy, toisaalta arjen turvallisuuteen, yhteisölliseen huolenpitoon ja toisaalta tähän yhteisölliseen varautumiseen ja toimintaan häiriö- ja kriisitilanteissa, niin tämä jäsennys on aika lailla täysin yhdensuuntainen sen kanssa, miten kyläturvallisuutta tutkineet Kattilakosken Mari ja Sirenin Maarit Itä-Suomen yliopistosta on tätä kyläturvallisuuden kokonaisuutta hahmottaneet. Eli me tässä kehittämistyössä nyt Suomen kylien kylävarahankkeessa katsotaan niin kuin samaan suuntaan kuin tutkijat. Marilta ja Maaritilta on tästä ilmestynyt hyvä artikkeli tänä vuonna. Eli Mari, taidat olla siellä linjoilla mukana, niin voit hyvin laittaa vaikka linkin siihen teidän mainioon artikkeliin tuonne chattipalstalle. Mutta tällaisen niin kuin, tavallaan aamupäivän hanketreffejä kehystäneen puheenvuoron jälkeen päästään itse asiaan, mutta siis ennen kuin lähdetään tuonne Keski-Suomeen ja sen jälkeen Pohjois-Karjalaan ja sen jälkeen sitten Vapepa-toimintaan tutustumaan, niin katsotaan kohta pieni video. Tässä tämmöinen vielä lyhyt kurkistus tähän päivän ohjelmaan. Eli meillä on linjoilla Keski-Suomesta Keski-Suomen sydänpiirin projektipäällikkö Outi Raatikainen ja Ylä-Muuratjärvi-seurasta Korpilahdelta Jyväskylästä kyläseuran puheenjohtaja Helena Mieskolainen ja sihteeri Iina-Maria Mieskolainen. Ja sitten kun siirrytään Keski-Suomen jälkeen Pohjois-Karjalaan, niin Pohjois-Karjalan pelastuslaitoksen koulutuspäällikkö Tero Kuittinen tulee kertoa näistä Pohjois-Karjalan kylien pelastusryhmistä, joista on esimerkkinä tämän tyyppisestä
ryhmätoiminnasta kerrottu jo monella areenalla monien vuosien ajan. Toiminnalla on pitkät juuret siellä. Ja sitten Laihorinteen Minna, Vapepan viime keväänä remmiin astunut uusi koordinaattori, niin Minna kertoo sitten Vapepa-toiminnasta ja kylien merkityksestä siinä. Mut nyt mä antaisin täältä Nean teknisille sormille mahdollisuuden näyttää sen videon. Käydään katsomassa. Tämän videon on muutama vuosi sitten tuottanut Keski-Suomen Sydänpiiri auttavat kylät -hankkeessa. Ja näytetään tämä video tässä alkuun sen takia, että saadaan kyläläisten ääni tuolta Keski-Suomesta kuulumaan heti tässä alkuun. Annetaan ääni niille, jotka tässä toiminnassa se kaikkein keskeisin taho on. Ole hyvä, Nea, laita video pyörimään. Toivottavasti tekniikat ja äänet kuuluu. Meillä on ollut asiakkaana vanhempia kyläläisiä tästä kylältä. Ja pääosin on ollut tällaista kauppa-apua, on käytetty autoa katsastuksessa tai jotain tämmöisiä puutarhavälineiden huoltoja. Mulla on se puhelin päällä joka päivä ja toki mä käyn päivät töissä, että en niin kuin sille kello ympäri sitä kuljeta mukana, mutta se vaatii sitä, että sitä puhelinta muistaa tarkkailla ja katsoa, että onko sille tullut päivän aikana puheluita. Jos on tullut puheluita, niin sitten soitetaan takaisin tai kuunnellaan vastaajasta viestit ja ollaan sitten heihin yhteydessä takaisinpäin. No ihan ensin kannattaa miettiä, että onko se kyllä sellainen, jossa sille on tarvetta tarpeeksi, jotta siitä saadaan sitten toimiva ryhmä ja onko sinne tarpeeksi niitä halukkaita ja sitten se, että kun saadaan se ryhmä kasaan, niin että se olisi sellaista niin kuin tiivistä yhteistyötä ja sen eteen nähdään vaivaa ja pidetään sitä ryhmähenkeä yllä ja kyläläiset siitä sitten tietää. No meille tuli hyvä tilaisuus, kun Auttavat kylät pisti tämän liikkeelle tämän jutun. Meillähän oli täällä ollut kyllä jo naapuriauttamista hajanaisesti. Me oltiin tietysti autettu vanhuksia ulkoiluttamisessa jo niin kuin ihan kyläyhdistyksenä ja meillä on kantoapuseurakunnan kanssa ja tällainen, mutta nyt, että me haluttiin laajentaa tämän kaikkien konginkankaalaisten ja kyläläisten hyväksi. Meille tuli tällainen hyvä tilaisuus, niin me päätettiin organisoitua tässä asiassa. Tosi mielenkiintoisia tehtäviä on tullut ihan kauppa-avusta jonnekin saattamaan esimerkiksi lääkärikäynnille, kuulokokeeseen, rappusille kassiruokaa. Mobiilpeille tuli maksu sitten kullekin auttajalle niistä ruokatavaroista. Lähetettiin WhatsAppiin kuva laskusta ja rahat kilahti tilille. Että hirveän monipuolista apua. Onpa siellä ruohonleikkurikin käyty ohjelmoimassa, että se pitää sateella tauon ja ei koko ajan leikkaa. Kyllä minä uskon vahvasti siihen. Me ollaan saatu hirveän hyvää vastakaikua tästä toiminnasta. Me ollaan onnistuttu löytämään vapaaehtoisia ihmisiä tähän ryhmään ilman, että olisi tarvinnut mitään suuria kampanjoita tehdä. Että kyllä mä uskon, että tämä toimii hyvin. Kyllä mä uskon, että se antaa meille kyläyhdistykselle niin kuin positiivista imagoa ja tekee oikeutetuksi meidän toimintaa ja varmaan saadaan arvostustakin siitä, että meillä on tällainen naapuriapu perustettu ja onhan se nyt turvallisuutta täällä asuville ihmisille. Ne ihmiset tietää, että täältä saa naapuriapua. Sitä on lupaa kysyä ja sitä pitää kysyä, koska me ollaan perustettu tällainen organisaatio. Alvajärven kylä on laaja ja täällä asuu aika paljon ikäihmisiä, toki muutamia lapsiperheitäkin on ja talot on harvassa ja omat lapset voi olla kaukana, ei ole välttämättä siinä lähellä apua antamassa. No, meillä on ollut kevättalvella oli muutamia mökkiläiset ajo ojaan, niitä käytiin traktoriapua antamassa, vetämässä pois sieltä ojasta ja sitten on ollut haravointia, kukkapenkkien kitkemistä, lastenhoitoa, kauppa-apua ja sitten on tämmöisiä teatterissa
käyntejä tai jossain muussa yleisötapahtumassa on käytetty sellaista ihmistä, jolla ei ole esimerkiksi ajokorttia tai ei muuten pääse? No minä olen innokas puutarhahoitaja ja keväällä huomasin, kun tulppaani rupesi nousemaan tuosta ikkunan alta, niin ne meni sään roskien alle ja minut on hiljattain polvinivel uusittu ja minä en pystynyt tekemään niitä hommia. Sitten kuulin tästä, ajattelin, että otanpahan naapuriementää yhteyttä, että jos niitä saisi. On tullut puhelinsoittoja, että on kysytty esimerkiksi puun kaatamiseen, mutta sitä ei ole niin kuin haluttu tehdä, koska pitää olla vakuutukset sitten siihen. Ja sitten ehkä tulevalle syksylle on muutakin pihan siivousta ja sellaisia on kysytty. Mullahan on käynyt siivooja joka toinen viikko. Ja kun ajattelee mun emännän eläkettä, niin mikä jää alle 1 000 euron kuukaudessa. Ja sitten mä joudun sillä käymään kirkolla kaupassa 23 kilometriä. Ja siihen olen kyllä hakenut apua. Ja sitten sitä pienennettiin, että mä käyn nyt vaan joka toinen viikko siis sillä linja-autotaksella, mikä on sitten se edullisempi. Mutta jos mä menen täältä taksilla kirkolle kauppaan, niin sehän suurin piirtein 50 € menee sillä reissulla edestakaisin. Että kyllä se tuo naapuriapukin on hyvä. Kyllä minun mielestä täällä tarvetta on ja varmaan jos saadaan vielä uusia ihmisiä mukaan, niin sitten on tavallaan niin kuin monen alan osaajia mukana, jotka osaavat tehdä monenlaisia. No kyllä minun mielestä kannattaa. Tämä on tämmöistä sosiaalista tapahtumaa, kun käy naapurissa auttamassa ikäihmisiä ja siinä ehkä tulee muitakin uusia ajatuksia sitten ja tietysti se, että saa auttaa, niin siitä tulee hyvä mieli. No niin, siis tuossa tuli tässä mainiossa videossa, paitsi kyläläisten ääni kuulumiin, myös näkyviin se kaksi puolta asiasta, että kuinka tärkeää näille apua tarvitseville on se, että siinä arjessa saa apua, mutta sitten kuinka tärkeää niille auttajille toisaalta on se, että saa auttaa. Siitä tulee hyvä mieli. Mutta nyt melkeinpä kutsuisin sieltä linjoilta ääneen kameraa avaamaan ja esitystä jakamaan niin Raatikaisen Outin. Outi jatkaa tarinaa tuolta Keski-Suomesta. Moikka Outi. Niin saat tästä areenan itsellesi, voit jakaa sieltä sun diat ja jatkaa siitä. Tuo video on tuotettu sinun vetämässä hankkeessa ymmärtääkseni muutama vuosi sitten, niin tunnet asian kuin omat taskusi. Ole hyvä. Kiitos ja terveisiä Keski-Suomesta. Tosiaan Auttavat kylät-hanke tuossa pari vuotta sitten pyöritteli sydäniskuryhmiä, naapuriapuryhmiä ja ihmeteltiin siinä välillä kaikenlaista muutakin, mutta näihin 2 me nyt sitten päädyttiin. Ja meillä on nyt sitten, sillä olen tässä myöskin vielä naapuriaputeemojen kanssa tekemisissä, että meillä on tämä tämmöinen taajamien turvallisuus Keski-Suomessa, joka niin kuin nimestäkin päättelee, niin ei nyt sitten toimi pienillä kylillä niin kuin aiemmin meidän Sydänpiirin ja JAMKin yhteiset hankkeet, vaan enemmänkin nyt sitten ihmettelemme näitä niin kuin taajama-asukkaiden kuvioita tässä asiassa. Ja no niin, kunhan minä sitten taas katson sen. Tuossa vielä pikaisesti tämä perinteinen litania, joka hankkeesta aina on hyvä laittaa. Tämä Auttavat kylät oli maaseuturahoitteinen hanke ja niin on tämä meidän Tatu-hankekin. Ja pikaisesti tuossa oli se, mitä me lähdettiin miettimään tässä naapuriapuryhmästä, että se on sitä arjen apua paikallisille ihmisille, niin asukkaille kuin mökkiläisillekin, ja auttajatkin asukkaita ja mökkiläisiä. Eli oikeasti niin kuin
kirjaimellisesti naapuriapua, mutta organisoidusti. Ja sitten mietittiin erilaisia vaihtoehtoja myöskin siihen, että voisiko tämmöinen ryhmä toimia myöskin sitten muunlaisissa asioissa. Meillä tämä naapuriapu miellettiin ilman muuta, että sen on oltava organisoitua. Ja kun me lähdettiin tätä asiaa esittelemään kylille, niin sieltä tuli aina ensimmäiseksi, että kyllähän meillä naapuria autetaan. Ihan 100% joka kylältä ensimmäinen reaktio oli. Sitten kun lähdettiin miettimään vähän tarkemmin, niin ei se ole niin yksinkertaista. Kaikkia ei välttämättä auteta, jos ei jostain tykätä. Naapurit voi olla oikeasti riidoissa. Aina ei avun tarvitsija kehtaa pyytää siltä naapurilta tai tutuiltansa apua uudestaan ja uudestaan. Aina ei kehtaa pyytää, koska asia on häveliäs, ettei oikeasti niin kuin haluta sitä isommasti naapurille kertoa tai julkisesti jossain kylän WhatsApp-ryhmässä kuulutella, että nyt tarvittaisiin tämmöiseen apua. Ja sitten oikeasti, niin kuin tuossa videollakin oli että julkisia palveluita ja avustuksia supistetaan, tarvetta tulee sitä kautta. Tässä on niin kuin monta semmoista asiaa, jotka oikeasti niin kuin sitten aika monella kylällä voisi niin kuin antaa osviittaa, että tämmöinen organisoitu naapuriapu ei olisi yhtään hassumpi asia. Ja vaikka sä nyt sitä koskaan naapuriapua itse tarvitsisi, niin kyllä se siellä niin kuin Ritva tuossa johdannossa sanoi, niin se on sitä turvallisuuden tunnetta arjessa. Että jos se jalka menee poikki ja huusholihommat rupeaa kerääntymään ja mikään ei oikein edisty, niin on ihan laillinen. Musta oli hyvä toi Konginkankaan silloisen puheenjohtajan päätelmä, että apua saa pyytää, mutta että sitä pitää pyytää myös, jos tarvitsee. Sitä varten se ryhmä on. Meidän siinä Auttavat kylät -hankkeessa ihan ehdoton lähtökohta oli luottamuksellisuus. Eli siitä johtuu sitten se, että apua pitää päästä pyytämään jostain muualta kuin sieltä julkiselta kylän WhatsApp-ryhmästä. Tai jos sieltä, niin sitten kuitenkin jostain luottamuksellisesta kanavasta. Ja sen pitäisi olla saavutettavaa tasa-arvoisesti kaikille. Myöskin sille, joka ei osaa sitä nettiä käyttää. Ja sitten kun me lähdetään miettimään sitä ryhmää, niin ryhmässähän on hyvin äkkiä tosi monenlaista osaamista. Eli sitä niin kuin apua, mitä voidaan tarjota, niin se on paljon laajempaa kuin mitä yhden yksittäisen naapurin mahdollisuudet auttaa jossain tilanteessa voisi olla. Sitten me mietittiin tätä ryhmää, että ryhmässä on myös se hyvä puoli, että se ei niin kuin ole kiinni siitä yhdestä ihmisestä. Jos sinä et pääse auttamaan, niin joku kaveri siitä ryhmästä kyllä pääsee. Ja jos haluat erota, niin sitten eroat. Siellä on muita auttajia. Ei myöskään tarvitse tuntea huonoa omatuntoa, että jättää sieltä jotkut kylän ikäihmiset vaikka pulaan, että kun en pääsekään nyt enää niitä auttamaan, koska oma tilanne voi aina muuttua. Samaten ryhmästä tulee sitä tukea, vertaistukea, voi olla hankalia tilanteita, on hyvä jutella jonkun kanssa. Luottamuksellisuus kattaa kyllä myöskin sit sen, että asiakkaiden asioista ei kertoilla sille ryhmällekään, ainakaan siis yksityiskohdittain, jos ei ryhmän jäsenet ole ollut siinä tilanteessa auttamisessa itse mukana. Sitten tästä ryhmästä myöskin siihen tiedottamiseen tukee, toiminnan kehittämiseen tukee ja tästä tulee osa tätä kylävaraa. Eli niin kuin koko kyläyhteisön tai asuinyhteisön yhteistä varautumista ja sitä kriisinkestävyyttä. No me mietittiin, mitä se olisi. Perusajatus meillä oli, että ne on noita kertaluontoisia kodin ja mökin avuntarpeita sisällä ja pihamaalla.
Tosi tarinoita kuulimme mummosta, joka ei kehannut pyytää niin pieneen hommaan apua naapurilta, että varta vasten tulisi paikan päälle, kun lamppu sammui keittiön katosta, eikä hän päässyt kiipeilemään ja vaihtamaan lamppua. Niin sitten se oli 3 päivää istunut siellä pimeässä keittiössä. Kunnes tuli joku kylä, jolta hän ohimennen sitten kehtas pyytää, että vaihtaisitko lampu. Sitten me mietittiin digineuvontaa. Näissä ryhmissä oli vähän sitä nuorempaa, osaavampaa väkeä, niin miksi ei siinä sitten ikäihmisille samalla voida tarjota myöskin niin kuin apua noiden vehkeiden kanssa. Miksei tähän voisi yhdistää myöskin noiden muiden yhdistysten? Meillähän on valmiita hyviä kuvioita SPR:ltä ynnä muualta urheiluseuroilla, ulkoiluapua ja sitten näitä ystävätoimintaa, ulkoiluystävää, kaikenlaista tällaista näin on olemassa, jota voi tähän adoptoida. Tai myöskin ryhmäläiset voi kuulua erilaisiin yhdistyksiin. Ja sitten mietittiin viranomaisapua, että ei ole mikään pakko, mutta tässä on mahdollisuus yhdistää. Kaikki tehtävät ei kuulu naapuriapuun missään nimessä. Ja nekin on hyvä keskustella porukan kanssa ja myöskin julkaista sillä tavalla, että asiakkaatkin ne tietää. Just oli juttua yhden eläkeläisyhdistyksen tarjoamasta naapuriavusta, jossa jos sitten jotkut asiakkaat oli ehkä jo oppineet sit käyttämään näitä avuliaita ryhmäläisiä hyväksi ja pompottelemaan semmoisiakin asioihin, jotka ei todellakaan heille sitten kuulunut. Eli näissä kannattaa myöskin toisaalta olla vähän tarkkana. Ei ole tarkoitus myöskään syödä kylän yrittäjien leipää. Eli jos siellä on siivousyrittäjiä, jos siellä on niin kuin ihmisiä, joiden leipä on siitä kiinni, niin eihän sitä nyt ilmaiseksi naapuriapuna sitä ihan samaa hommaa sitten lähdetä tarjoamaan. Miten se ryhmä muodostuu kylällä? Riittävä määrä vapaaehtoisia ja toisaalta, niin kuin tuossa Konginkankaan silloinen yhteyshenkilö sanoi, niin myöskin riittävä määrä asiakkaita, koska ei vapaaehtoisella riitä motivaatio, jos ei ole myöskään niitä avun pyyntöjä. Toisaalta ne asiakkaat ei ole pelkästään mitään ikäihmisiä, vaan avunpyyntöjä voi tulla hyvin monenlaisilta ihmisiltä monenlaisissa tilanteissa. Meillä hankkeessa oli se edellytys, että pitää olla taustaorganisaatio ja sen piti hankkeessa olla ry, koska sitten meillä hankkeessa oli pikkasen investointirahaa, niin sitten me lahjoitettiin semmoinen peruskännykkä tämän ryhmän yhteiseksi puhelimeksi muun muassa. Mutta normielämässähän ei sen mikään ry tarvi olla. Mielellään niin kuitenkin, että sillä taustaorganisaatiolla olisi tämmöinen talkoovakuutus. Tai sitten jokaisen oma vakuutus. Ja silloin on otettava huomioon, mitä se vakuutus oikeasti kattaa. Vastuuvapaaehtoisia on hyvä olla. Mielellään varsinainen ja vara vähintään. Niistä on toisillensa myöskin tukea. Ja meillä oli nyt se puhelin. Tässä hankkeessa me testattiin nimenomaan sitä, että sillä ryhmällä olisi oma puhelin, joka ei ole kenenkään yksityisen ihmisen tai edes kyläyhdistyksen puhelin niin kuin suoraan. Jolloin jälleen se antaisi sitä vapautta, että se puhelin voi kiertää eri ihmisillä, eri päivystäjillä ja sitten ne apuasiat pysyy niin kuin tavallaan siinä piirissä. Ja meillä hankkeessa tehtiin ihan kirjalliset vaitiolosopimukset, eli se kylän yhdistys, mikä se olikaan, ja sitten ne ryhmäläiset keskenänsä teki tämmöisen kirjallisen vaitiolosopimuksen. Siitä malli on olemassa tuolla hankkeen matskuissa. Ja sitten mikä on ihan olennaista, ja mikä nyt on siellä erinäisillä ryhmillä, jotka silloin muutama vuosi sitten perustettiin, jäänyt vähän osalla huonoksi, niin tähän ei riitä, että kerran tiedotat. Kun sitä pitäisi aina muistutella kyläläisille, että hei, saa pyytää apua ja pitää pyytää apua. Ja silloin sillä ryhmällä olisi hyvä olla tiedottaja. Nämä on nyt suurin piirtein samoja asioita kuin tuossa äsken. Korostaisin sitä, että tämä on vapaaehtoistyötä, eli ei ole päivystysvastuuta. Sekin tuli tuossa pikkuvideolla jo, että sitten kun pystyy omalta elämältä, niin sitten katsotaan viestit puhelimesta tai katsotaan numerot, että ketä sinne on soittanut. Ja sitten sovitaan sopivasti sinne, niin kuin mihin pystyy, niin niitä apukäyntejä. Sisäinen tiedotus oli
käytännössä kaikilla ryhmillä WhatsAppina. Ja sitten joskus, jos oli hyvin erikoislaatuinen tilanne, niin otettiin suoraan yhteyttä semmoiseen ihmiseen, jolla sitä niin kuin asiantuntemusta avunpyyntöön oli antaa. Ja ulkoiseen tiedotukseen nyt oli sitten monenlaisia ratkaisuja. Ja meillä silloin hankkeessa niin me katsottiin, että minimiperehdytys sitten vapaaehtoisille siinä ryhmässä on vapaaehtoistyön periaatteet, rajanvetoineen, linjanvetoineen ja sitten se ryhmän toiminta niin kuin käytännöt, jotka eri ryhmillä sitten oli tietysti vähän erilaisia aina kylän mukaan. Tämä kiinnostaa kyllä, paikallislehdet kirjoitteli. Eli tällä voi päästä myöskin julkisuuteen. Ja kun niitä eri ongelmakohtia käytiin läpi, niin puhelimen kustannus on yksi. Ja sillä nyt siellä jotkut ryhmät on sitten puhelimesta luopunutkin. Ja käyttävät kyläyhdistyksen tai puheenjohtajan puhelinta, että sitten se menee sitä kautta se avunpyyntö. Mikä on tämä vaarallinen apu, niin kuin tuossa oli se puunkaato esimerkki, että sitä ei sitten halunnut tehdä, kun vakuutus ei kattanut. Oman auton käytön kustannukset, miten peritään kustannuksia vai peritäänkö? Ei enemmän, jos on avunpyyntöjä, niin aika kalliiksi rupeaa käymään nuo autokeikatkin, jos ei perin niistä sitten bensamaksua. Mutta rahahan tällä ei saisi tehdä, tai sitten tulee verottajapeliin, sitten rupeat ilmoittelemaan kuule tuloja siitä hommasta. Ja yksi, mikä keskustelutti oikeastaan joka ryhmässä, oli huoli-ilmoitus. Että jos siellä on semmoinen ihminen, jonka kotona ei yleensä käy kukkaa, ja sitten tulee se auttaja, niin jos siellä on oikeasti nyt huolestuttava tilanne, niin sun velvollisuushan on tehdä huoli-ilmoitus. Ja silloinhan se autettava kyllä sen todennäköisesti heti tietää, että keneltä se huoli-ilmoitus on tullut muun muassa. Ja tällaisia keskusteltiin siinä sitten ryhmän perustamisen vaiheessa. Ja nyt sitten meillä tässä TATU-hankkeessa ihmetellään, syntyykö naapuriapuryhmää taajama-oloissa, jossa sitä niin kuin kyläyhteisön yhteisöllisyyttä ei ole. Syntyykö vastaavia ryhmiä kuin näissä kylissä on syntynyt, vai onko se sitten joku kommu tai tämmöinen tekninen juttu, vai onko se vaan se WhatsApp-ryhmä tai vastaava, josta sitten voi pyytää ja tarjota apua. Tämäkin on nyt semmoinen, että katsotaan mitä kaikkea sieltä ehkä nyt sitten löytyy. Materiaaleja tästä ja siitä sydäniskuriryhmästä on tuolla sydän.fi kautta Keski-Suomi, eli Keski-Suomen sydänpiirin sivulla. Ja hankkeen kotisivukin on vielä olemassa ja hankkeen loppuraportti on julkaistu, jos semmoista haluaa vilkaista. Mutta näin, tämä oli tämä esitys tässä vaiheessa. Onko kysymyksiä nyt tästä mä lopetan jakamisen. Auttavat kylät -kuviosta. Kiitos Outi aivan loistavasta infoiskusta ja myös tuosta niin kuin tiivistetystä materiaalista. Et mietin tässä jo sitä, että meillä on linjoilla nytkin paljon kehittäjiä, paljon leader-toimijoita. Tämä teidän hyvin pitkälle mietitty ja analysoitu ja mainiosti tiivistetty infopaketti on hyvä työkalu alueilla, muillakin alueilla, kun Keski-Suomessa lähtee tämän tyyppistä toimintaa. Kyllä. Ja meillähän oli tämä tämmöinen kysely, niin kuin arjen turvallisuuden kysely siinä hankkeessa, johon saatiin tosi kivasti vastauksia ympäri Keski-Suomen. Ja ihan jo senkin pohjalta voin sanoa suoraan, että kaikkia ei kaikilla kylillä auteta. Kyllä niin kuin tällaiselle toiminnalle oikeasti on tarvetta. Se kyselyhän sitten oli Suomen kylien pohjana, kun sitten tätä nyt valtakunnalliseksi muokattua kyselyä lähdettiin tekemään. Että musta se on ihan hyvä, että näitä asioita myöskin niin kuin kyselyn tapaisilla työkaluilla setvitetään. Se mututuntuma kylillä oli aina, että kyllähän meillä nyt autetaan, mutta se ei ole ihan todellisuutta. Ja se tärkeä pointti tästä Outin puheenvuorosta
Musta tuli ihan heti alussa, kun sä kerroit siitä, että kun te kylien kanssa lähditte tästä aiheesta naapuriavusta keskustelemaan, niin kylillä oli se reaktio, että kyllähän meillä naapuria autetaan. Mutta tärkeä lähtökohta teillä oli se, että tässä tarvitaan organisoitua niin kuin selkeästi niin kuin sellaista niin kuin ammattilaisemman suuntaan menevää toimintaa ja toimintamallia. Se organisoitu naapuriapu takaa tietyllä tavalla nyt sen saavutettavuuden ja tasa-arvoisuuden, mihin tässä pyrittiin. Joo, ja luottamuksellisuuden. Kyllä. Ja sitten siinä on tukea myös auttajille, että siellä ei välttämättä kaikki keikat ole ehkä ihan helpommasta päästäkään. Joo. Tuolla tuli chatissa kysymys, että miten te käytännössä rekryätte vapaaehtoisia auttajia? Tapahtuuko se kyläilloissa tai muuten? Varmaan Helena ja Iina tuolla kohta, kun edetään ihan kylälle sinne Ylä-Muuratjärven arkeen, niin Helena ja Iinakin voi tähän vastata. Mutta haluatko Outi tässä vaiheessa, ennen kuin annetaan Ylä-Muuratjärvisille puheenvuoro, niin vastata tähän kysymykseen? No se oli just näin, että meillä oli kyläiltoja, jossa puhuttiin asioita ja sitten järjestettiin koulutus, johon kutsuttiin ihmisiä, joita tämän tyyppinen toiminta kiinnostaa. Ne saattoi olla yhdessä ja samassakin, jos nyt oli ikään kuin kiire. Ja sitten koulutuksen läpikäyneet, joiden kanssa näitä asioita keskusteltiin, että miten se homma voisi tällä kylällä toimia ja onko ongelmakohtia, miten pidetään yhteyttä, miten tiedotetaan. Kaikki nämä tämmöiset käytännön asiat käytiin siinä myöskin läpi porukalla. Ja sitten, joita se oikeasti kiinnosti, niin liittyi ryhmään ja ruvettiin katsomaan, että mitä sitten. Ja tämähän ei kyllä tarvitse mitään ulkopuolista apua. Totta kai se helpottaa, jos sieltä tulee joku projekti-ihminen ja vielä ojentaa niin kuin kännykän kaupan päälle, että tässä. Kun tämä nyt oli meidän testihommeli ja niillä oli kaikenlaisia ylimääräisiä velvollisuuksia pitää tilastoa ja kertoa meille, että mitä ne on tehnyt ja muuta tämmöistä, niin vähän kiitostakin pitää antaa siitä. Mutta kyllä uskoisin, että jokainen toimiva kylä, jokainen toimiva kyläyhdistys tai maanmiesseura tai mikä se milläkin kylällä sitten voisi olla semmoinen taustaorganisaatio, joka tämän voisi panna liikkeelle, niin pystyy tämmöisen tekemään. Niitä vapaaehtoisen työn periaatteitahan on ihan valmiina hyvin netissäkin löydettävissä, jos haluaa itse niin kuin omatoimisesti tämmöistä iltaa järjestää, mutta sitten on meillä organisaatioita, järjestöjä, joilta voi kysäistä apua myöskin, että tulisiko joku vaikka käymään. Erinomaisen tärkeä pointti tähän loppuun. Kiitos Outi, juuri tämä, että tähän ei välttämättä hankettakaan tarvita taustalla. Ei. Erinomainen. Kiitos Outi. Mites siellä Helena ja Iina-Maria, oletteko linjoilla siellä? Täällä. Terve. Olkaa hyvä. Mennään nyt ihan käytännön kysymyksiin ja konkretiaan sinne Ylä-Muuratjärvelle. Olkaa hyvä. Kertokaa nyt ensin, että mistä päin Suomen karttaa Ylä-Muuratjärvi löytyy. No niin, terve. Täällä on miespohjana tosiaan Kyläseurän puheenjohtaja ja Iina-Maria sihteeri tässä. Ja hienoja esityksiä ja Outihan kertoikin olennaiset tästä. Ja meidän Ylä-Muuratjärvi Kyläseura löytyy tuolta Pohjoinen Korpilahti ja onko se Jyväskylästä En nyt muista. Jyväskylän seudulta eteläänpäin. Eli Jyväskylän kaupunkia ollaan ja se on liitetty aikoinaan Korpilahtiin niin Jyväskylään. Ja me ollaan Keski-Suomen vuoden kylä, eli Ylä-Muuratjärvi Seura ry äänestettiin 2025 Keski-Suomen vuoden kyläksi. Ja sitten tässä puheenjohtaja on heinäkuussa äänestetty Korpilahden Korpieukoksi. Eli sellaiset tittelit tässä alkuun sitten. Mutta me lähestytään tätä kysymysten kautta tätä aihetta ja ihan konkretiana, että koska tämä on vertaisoptimista ja todellakin toivotaan, että tämä laajenisi myös muihin kyliin ja eikä vain ainoastaan sitten olisi tämmöinen niin kuin projektien kautta toteutuvaa, että se myös pysyvästi sitten olisi. Eli miten meillä käynnistyi, niin Outi sanoikin sen juuri, että se käynnistyi sillä, että Outi tuli meille 2023, 22 jouluna ja 23
sanoi, että onko kiinnostusta Auttavat kylät hankkeeseen, ja me ajateltiin, että joo, että tämähän kuulostaa hienolta, ja hän tulee kouluttamaan ja hankkimaan. Meille tulee kouluttamaan, jos on kiinnostuneita, ja me hankittiin siihen kiinnostuneita ihmisiä sitten siihen koulutukseen, ja sen jälkeen jokainen sai miettiä, haluaako lähteä tähän tämmöiseen naapuriaputoimintaan, kun on käynyt riittävästi sitä koulutusta ja tietää, mihin sitoutuu. Ja meillähän lähti melkein 20 siihen. Kyllä. Eli Outin koulutus oli niin innostava ja innostaja on Outi kaiken kaikkiaan, niin mehän innostuttiin siitä ja siihen lähdettiin mukaan. Mutta kyllä se, Outi voisin sanoa, että se vaatii kyllä semmoisen ulkopuolisen innostajan näille kyläyhteisöihin, että joka kouluttaa ja kertoo, mitä se tarkoittaa joku naapuriapuryhmä ja mitä vaitiolovelvollisuus tarkoittaa, niin kyllä se aika paljon vaatii sitä ulkopuolista kouluttajaa. Että mä ajattelisin näin, että se on aika haastava aloittaa niin kuin kyläyhdistyksen itse lähteä vetämään tämmöistä koulutusta ja sitten sitä kautta tehdä organisoitunutta naapuriaputoimintaa. Niin, ja sitten voisin sanoa, että suutarin lapsilla ei ole kenkiä, että se, että tulee joku ulkopuolelta ja kertoo siitä asiasta, niin se voi olla myös kyläläisille paljon niin kuin kiinnostavampaa kuin se, että se on esimerkiksi nyt se puheenjohtaja, joka sitä niin kuin vie eteenpäin. Eli että kun on niin paljon ollaan esillä, niin se asia tulisi enemmän esille, kun on joku ulkopuolinen, joka sitä lähtee tekemään. Näin se on. Eli tämä käynnistyi tällä tavalla meillä. Ja se on niin kuin pari-kolme vuotta toiminut. Ja sitten seuraava, että miksi syntyi ja mikä tarve meillä oli, niin me tarvittiin tosiaan, ja meillähän oli taas tätä naapuriapua, niin kuin monilla kylillä on ollut sitä naapuriapua aikaisemminkin ja autettu toisia, mutta sitten ajateltiin, että tarvitaan organisoitunutta ja tämmöisiä, mikä perustuu ihan vaitioloon ja kaikkia kyläläisiä koskettava, ei vain yksittäisiä henkilöitä. Eli tämä Outin koulutus ja siihen liittyvät asiat, niin se natsasi meillä tosi hyvin. Eli siihen tuli se luottamuksellinen naapuriaputoiminta. Ja sitten mistä se tarve syntyi, niin sehän tosiaan syntyi siitä, että mulle tuli puheenjohtajalle aika paljon puheluita, että tarvittaisiin apua siinä ja tässä. Ja sen jälkeen mä ajattelin, että ihanaa, jos saa ryhmän avuksi, mikä tekee, että en ainoastaan minä ole siinä sitten auttamassa näitä ihmisiä tällä kylällä. Niin, se on ihan mahdottomuus yhden ihmisen lähteä auttamaan kaikkia avunpyytäjiä. Kyllä, eli meitä on 20 siinä pyörii siinä naapuriapuryhmässä edelleen. Ja sitten, mitäs meillä on täällä vähän apukysymyksiä. Niin, ja miten se tarve tuli esille, niin sähän kerroit, että kun oli kylällä muuta toimintaa, niin ne ihmiset tuli niin kuin vaivihkaa kertomaan, että hei, että mulla olisi tämmöinen, vaikkapa ikäihmisten virtapiirissä, että mulla olisi tämmöinen avun tarve. Niin tämä muu toiminta kylätalolla lähti käynnistämään myöskin tätä naapuriaputoimintaa. Et kun ihmiset alkoi tuntea toisensa ja alkoi tuntea puheenjohtajaa ja luottaa puheenjohtajaan, niin sieltä lähti tulemaan sitten niitä avunpyyntöjä. Kyllä, ja ne avunpyynnöt ei tosiaan ole välttämättä, kun se on aika häpeä kynnys ottaa yhteyttä, niin ne tuli jonkun vaikka, että hei, mitäs kuuluu Helena, ja nyt mä oon tullut sairaalasta ja mä en pääse virtapiiriin, mutta mä en pääse nyt hoitamaan pihaa, että voitteko tulla auttamaan, että mulla on yksi juttu siellä. Eli tuli ohi mennä jonkun muun asian yhteydessä sitten se avunpyyntö. Että se on suuri kynnys ottaa yhteyttä, koska kyläläiset aika monet tuntee toiset täällä. Eli jos on muuta toimintaa kylällä, niin se auttaa heti siihen avunpyyntöön. Sitten millaisia tehtäviä? No, meidän naapuriapuryhmän tehtäväthän on tämmöisiä, tai me on rajattu se sillä tavalla, että ne on tämmöisiä yksittäisiä ja kertaluontoisia auttamistehtäviä, eli ei lähetä mitään viikkosiivouksia tekemään kenellekään tai jatkuvasti hoitamaan toisen lemmikkejä, vaan se katsotaan, että se on tosiaan sen yhden kerran tai korkeintaan 2. Ja minkälaisia konkreettisia tehtäviä sitten on ollut, niin nimenomaan just niin kuin aikaisemminkin kuultiin niin muista ryhmistä, niin tämmöisiä ojaan ajoja, että tarvitaan autoa kiskoa ojasta, auto on hyytynyt tielle, on voinut olla tarvetta puuhuollossa, nurmikon leikkuussa, apteekkikäynneille, sairaalasta kotiutumisessa, ruoka-apua ja kauppakäyntiä ja semmoista. Lemmikkien hoitoa.
Mutta sitten on ollut myös tämmöisiä henkisiä kriisitilanteita, mihin on lähdetty antamaan sitä niin kuin vertaistukea, sanotaanko näin. Ja näissä henkisissä kriisitilanteissa, mitkä saattavat olla akuuttia, niin kuin tässä oli äsken, näytti Ritva näitä erilaisia tehtäviä, niin siinä on tosi tärkeää pitää se ammatillisuuden raja sitten, että ei ammatillisiin tehtäviin lähetä, että jos tekee huoleilmoituksen, niin se jää siihen, että ammattilaiset hoitaa sen viranomaistyön ja naapuriapu hoitaa vapaaehtoistyön, ja se on selkeä rajatehtävä näissä tehtävissä. Ja avun pyyntöjähän me on niin kuin, tässä on tilastoinut niitä niin kuin avunpyyntömääriä niin noin 20-30 vuodessa. Ja niitä on nytkin jonossa meillä. Ja myöskin sitten tämmöisiä tietokonejuttuja ja muuta. Niin, digijuttuja, kaikkia mahdollisia on. Että näitä tehtäviä on kyllä hyvin moninaisia, että ei ne suinkaan vähentynyt ole tässä meillä kylällä, kun tätä on tiedotettu. Ja käytäntö. No, sanotaan, että siinä Outi antoi meille tosiaan sen hankepuhelimen ja reput ja kaikki tämmöiset upeat jutut, mitkä otettiin ilahtuneena vastaan. Ja hankepuhelimehän ei tullut sitten niitä soittoja, niin kyllä se meni sitten, että vaihdettiin siihen puheenjohtajan, eli minun puhelinnumeroon, mihin joka tapauksessa kyläläiset soittivat jo eri toiminnasta, koska meillä on virtapiiriä ja meillä on ikääntyneiden yliopistoa ja meillä on lastenkerhoa ja perhekerhoa ja kaiken maailman erilaisia kerhoja pyörii läpi talven meidän kylätalolla, niin ne luontevasti tuli muiden asioiden yhteyksissä ne puhelut sitten minulle. Eli kyllä se tuli käytäntö sille, että minun kautta, ja meillä ei ole WhatsApp-ryhmää siinä, niin kuin äsken kuultiin, että on WhatsApp-ryhmä. Meillä on kyllä kyläseuran WhatsApp-ryhmä, mihin ei näitä asioita tiedoteta, missä yli 780 savua niin sanotusti, mutta meillä se on päädytty siihen, koska moni ei halua tulla siihen WhatsAppiin. Ne ei halua esimerkiksi auttajina olla näkyvissä siellä, vaan ne haluaa, että he auttaa sitten, kun auttaa ja minä otan yhteyttä. Että kaikki ei halua olla välttämättä siellä niin kuin framilla. Ja sitten toinen juttu, että tällä kylällä tunnetaan tosi hyvin toisemme. Ja jos mä pan 20 avunpyynnön X-asiasta, niin kaikki lähtee miettimään, että jaha, kuka se nyt tarvii sitä apua, vaikka ei itse olekaan auttajana siinä. Eli semmoinen uteliaisuus. Uteliaisuus on kyllä semmoinen kyläläisten hyve ja pahe, että täällä hyvässä ja pahassa joudutaan toisista. Kaikki tietää kylällä asuvat, niin kyllä se on toiminnan parhaita tällä hetkellä, että mä tiedän nämä henkilöt, jotka voi auttaa, niin yksilökohtaisesti otan yhteyttä sitten vaikka nyt Iina ja sanon, että sä voit jeesata siinä, kun me ollaan siinä ryhmässä. Ja otan vaikka X-henkilö ja sanon, että sulla on traktori, voit mennä kiskomaan sitä sieltä. Tai sitten joku muu asia, että kunkin niin kuin sanotaan, niiden vahvuuksien mukaan sitten ota yhteyttä. Mutta jengi on tykänä siitä, että kaikki ei tiedä siinä ryhmässäkään, kuka auttaa ketä. Eli silloin jos autetaan, sitten sen vaan tietää ne auttajat. Ja siitä ei huorilla siellä ryhmässäkään, että minäpäs kävin auttamassa nyt sitä X-tyyppiä siellä. Että se pysyy semmoisena pienen niin kuin tai pienen porukan sisällä. Mutta meillä se on toiminut näin, jollakin se toimii toisella tavalla ja tämä on toiminut. Sitten mitä muita haasteita oli, niin markkinointia, tai on edelleenkin, niin markkinointia pitäisi tehdä enemmän, eli sitä asiaa pitäisi pitää niin kuin ramilla kylällä, että se pitäisi se mainos uudistaa siitä ja nostaa esille näissä eri toimintaryhmissä, että hei, meillä on tämmöinenkin juttu. Kyllä, ihan ehdottomasti. Ja haasteenahan on vaitioloasiat aina. Eli jos joku näkee, että tuollahan nyt on porukkaa tekemässä puutalkoita tuolla naapurin pihalla, niin sitten kysytään, että hei, olitteko työ naapuriapuna vai miten työ sinne menitte sinne auttamaan, että oliko se joku semmoinen uteliaisuusiskä, joka ajaa ohi siitä. Eli sitten se, että sanoi, että no me nyt oltiin siellä nyt auttamassa. Tai että se ei tarvitse sanoa, tai mitä nyt sitten kukakin sanoo, mutta mä sanon, että ei huurilla sitä, että oltiin naapuriapuna. Ja. Niin sitten se, että mitä se vaatii, niin se vaatii siltä yhteyshenkilöltä aikaa järjestää sitä apua ensinnäkin.
ja sitten löytää se, tuntea ne ihmiset ja löytää se oikea ihminen niihin oikeisiin asioihin. Ja kyllä me ollaan todettu tässä, että tämä naapuriapu tarvitsee myös näitä eläkeläisiä, joilla on päivässä aikaan mahdollisuus lähteä sitten sinne auttamaan ja mahdollisuus auttaa myös niin kuin akuutisti. Kyllä, mutta sehän riittää eri kylillä kunkin resurssien mukaan. Että minä olen eläkeläinen, niin minähän sitten on pystynyt päivällä vastaamaan siihen puhelimeen. Ja että jos on töissä, niin kuin tässä kuultiin, niin se on ihan upeaa, että sitten purkaa ne ja auttaa siinä sitten. Että ihan niitähän moninaisia vaihtoehtoja, mitä tehdä siinä. Ja sitten tässä on vielä semmoinen kuin jatkuvuuden varmistaminen. Meillähän se on vielä tämä ryhmä erilleen hyvissä voimissa ja lisääkin on tullut, että ei se suinkaan ole niin kuin menossa niin kuin projektissa saattaa olla, että se on kaari ja elinkaari on siinä, mutta meillä se on nyt pysyvä ryhmä ja siitä on tullut sellainen käsitekin kylillä, että hei, että tämä oli sitten naapuriapua, että vaikka se ei minun kautta tule, niin naapuri voi sanoa, että minäpä siesää sinua nyt hellu vaikka tuossa asiassa, että tämä oli sitten naapuriapua. Eli tulee sellainen käsite, että ei tarvitse maksaa ja sitten voi auttaa ilman, että siinä on se heti, että annetaan jotain maksua vasta. Eli semmoinen aivan ihana henki on tullut tämän projektin kautta myös meidän kylille. Ja jatkuvuuttahan se tarvitsee siinä, että ryhmä tarvitsee positiivisia kokemuksia, ne tarvitsee muutakin kuin sitä auttamistehtäviä. Me käydään jossain teatterissa tai syyvää hyvin tai jotakin mukavia tapahtumia. Ne voi olla muuta kyläseuran toimintaa, mihin näkevät toisiaan. Kyllä, muu toiminta, että tämä jengi näkee muuallakin meillä. Koko ajan näkee muissa tehtävissä. Ja tämähän jatkuu sitten tämä Vimpari Juha oli meillä upeasti, tuli siihen Outien rinnalle kouluttamaan meitä täältä Keski-Suomessa ja Juhan taitaa olla linjallakin siellä varmaan kuuntelemassa. Että kiitos vaan, että me saatiin sitten Vapepan hälytysryhmä tästä aikaan. Eli melkein samat tyypit, jotka on naapuriapuryhmässä, ne on nyt tässä Pohjoisen Korpilahden turvahälytysryhmässä. Ja se on ollut aivan upeaa, että sekin on melkein 12 vuotta toiminut. Ja Juha on kouluttanut meidät Vapepan kouluttajana siihen. Eli meillä on niin kuin vähän päällekkäistä, niin kuin äsken oli puhe, että on naapuriaputoimintaa ja sitten on tämmöistä puoliammatillista toimintaa tämän Vapepan kautta nyt. Ja pelastuslaitoksen kanssa yhteistyötä viritellään myös täällä. Onko Ritvalla jotakin asiaa? Kysymys. No Aika alkaa loppua. Täällä kellokallena pidän. Joo, no niin, aina on. Siis aivan loistava käytännön esimerkki. Kiitos Helena ja Iina-Maria siitä, että avasitte tätä, että mitä tämä Ylä-Muuratjärvellä on. Toiminnan moninaisuutta, tehtävien moninaisuutta, toiminnan tarvetta ja tosi tärkeitä asioita tuli esille tuossa muun muassa tästä niin kuin naapuriavun, vapaaehtoistyön ja sitten ammattilaisten ja palvelujärjestelmän tarjoaman avun niin kuin rajapinnoista, että kuinka niissä on oltava tarkka ja yrittäjien suuntaan rajapinnasta, että mitä tarjotaan vapaaehtoistyön. Loistavaa, kiitos oikein paljon Helena ja Iina-Maria ja nyt mä melkein heittäisin täältä kapulaa tuonne eteenpäin Pohjois-Karjalan suuntaan. Kuittisen Tero, oletko siellä linjoilla sinä jo? Täälläpä ollaan. Kuulolla, joo. Eli hypätään tässä ryhmämuotoisessa niin kuin kylien turvallisuutta vahvistavasta toiminnasta puhuttaisiin nyt niin kuin vähän toisen tyyppiseen näkökulmaan. Eli otetaan viranomaiset ääneet, millä tavalla kylien pelastusryhmät Pohjois-Karjalassa toimii niin kuin pelastusviranomaisten apuna. Varmaan tuossa toivottavasti olet ehtinyt olla kuulolla aiemmissa puheenvuoroissa. Saat sieltä vähän niin kuin koukkuja siihen, että miltä nämä Keski-Suomen esimerkit ja tämä koko kyläturvallisuuden kokonaisuus niin kun teidän näkökulmasta, teillä on pitkä perinne jo Pohjois-Karjalassa tämän toiminnan kehittämisessä, niin miltä tämä niin kun pelastusviranomaisen korvin ja ajatuksin kuulostaa? Ole hyvä, Tero. Pystytkö jakamaan sieltä esityksesi itse Kiitos, vai? pystyn jakamaan tuon esityksen. Ennen kuin pantu esityksen jakautumaan, niin täytyy tietysti myöntää se, että kerkisin justiinsa tuossa tulla, että nuo pari edellistä esitystä osittain kuulemaan, niin se ehkä selkeästihän sillä tulee esille, että samankaltaisia toimintojahan me teemme
olipa se sitten kysymyksessä Pohjois-Karjala tai Keski-Suomi. Ehkä niissä meillä nyt on ne painotukset eri lailla, että meidänkin se sanotaan yksi toiminnan muotohan hyvinkin pitkälti sitten ihan samantyyppistä apua kuin mitä tuossa nyt tuli Jyväskylän esimerkissä esille. Meillä on vähän niin kuin useammassa eri jaksossa se, ja itse asiassa tuossa katoin sieltä keskustelukentästä, niin siellä on mukavasti tuttuja henkilöitä jo läsnä kuulemassa, niin varmaan osalle perin tuttua, mutta ehkä nyt sitten painotan vähän siitä, että mitä me nyt sitten koronan jälkeen asialle tehtiin, kun se vähän nyykähti niin sanotusti siinä korona-aikana. Pannaan tuosta jakoa päälle, niin jos minä löydän sen oikean esityksen. Nyt varmaan sillä paistaa joku esitys, toivottavasti se oikea, eikä minun sähköposti esimerkiksi. Hyvin näkyy se. Joskus on nimittäin esitellyt silleenkin, ettei välttämättä ole just se esitys, mikä piti olla. Kannattaa aina varmistaa. Joo, eli kylien pelastusryhmistähän tässä nyt mulla on sitten tämä lyhkäinen esitys, ja me tämän toimitinkin tosin sinne jo valmiiksi. Ja taustallahan meillä oli siinä se Turvaa maaseudulla -hanke, ja siinä oltiin hallinnoijana, ja meillä oli Krögeri Eeva oli siinä hankekoordinaattorina, ja alkuun meidän pelastusjohtaja oli sitten niin kuin projektipäällikkönä ja sitten allekirjoittanut sai sitten sen jälkeen tämän kunnian, kun hän siirtyi pelastusjohtajaksi. Ja Maaseudun Sivistysliittohan siinä oli tosi tiiviisti meillä niin kuin mukana, ja oli Eeva oli niin kuin Maaseudun Sivistysliiton palveluksessa. Teistä Krögeri Eeva varmaan puolet tuntee siellä. Ja Eeva teki sitä turvallisuuskoordinaattorin tehtävää siinä hankkeessa, ja aika pitkälti samankaltainen yhtä aktiivinen henkilö kuin tämä oli tämä edellinen esiintyjä. Tosin nyt unohdin jo luonnollisesti nimeni, niin täällä Jyväskylässä niin hyvin samankaltainen henkilö tuli ihan Eeva mieleen hyvinkin hänestä. Ja sitten meillä oli silleen, että meillä oli Pohjois-Karjalan Pelastusalan liitto sit siinä niin kuin se, kuka niin kuin tuotti oikeastaan sitten ne meidän koulutukset niille pelastusryhmän jäsenille, ja sitten tietysti turvallisuusvalistus ja turvallisuusasioihin perehdyttämisestä. Tämä pelastusryhmä hän koulutetaan semmoisella peruskurssilla ja järjestetään tarpeen mukaan niin kuin pelastuslaitoksen ja Pelastusalan liiton yhteistyönä oikeastaan näitä peruskursseja, missä käydään läpi semmoisia sanotaan, millä tavalla nyt ihmisiä pystyy auttamaan sille niin ei-ammattilaisesta näkökulmasta, ja sitten, että tuo organisaation tuntemus siinä tuo aika hyvin sitten esille, ja millä tavalla ne ryhmäläiset sitten ikään kuin tukee sitä pelastuslaitoksen toimintaa. Ja tämä niin kuin pohjimmainen tavoite luonnollisesti oli se, että nyt kun ne kyliltä porukka vähän väki vähennöi, niin että me sinne kuitenkin pystyttäisiin sitten omalta osaltamme tuottamaan sitä hyvää ja tekemään sitä yhteistyötä sitten kyläläisten kanssa. Totuushan on luonnollisesti se, niin kuin varmaan täällä kaikki 91 muuta kuulijaa on läsnä, niin kaikkihan myös tiedetään, että aika pitkältihän siellä kylillä kuitenkin ne samat ihmiset sitten on niissä kyläyhdistyksissä ja metsästysseuroissa ja vastaavissa. Ja toi oli tuo ihan viimeisin esitys tuossa äsken, tämä kyläpäällikkö. Hänenkin nimi meni luonnollisesti ohi, mutta niin mulla tuli mieleen ihan risti, jos tässä kun kuuntelin, niin kyläpäälliköksi asiassa.
Niin nämä toiminnan ihmisethän niin kuin on se selkeä kanava, mistä ne hommat lähtee eteenpäin, ja sinnehän se pitää saada sitä täkyä. No pelastusryhmän tehtävistä, niin me perustettiin niitä 54 pelastusryhmää, joka oli aika massiivinen määrä, ja sitten kaiken kaikkiaan siinä hankkeen aikana niin 500 ryhmäläistä pyöri, eli se oli aika melko massiivinenkin. No nyt myös koronan jälkeen oikeastaan viime vuosi oli aktiivisin, kun Pelastusalan liiton kanssa yhteistyössä sitten aktivoitiin ja kartoitettiin nämä ryhmät, niin tietysti on pudonnut alle puoleen ryhmien määrä, mutta siis ryhmien yksittäinen koko on lisääntynyt, kun niitä tuli sitten aika pieniäkin kyläyhteisöjä, että nyt me on tämä aktivointi lähdetty oikeastaan suorittaa melkeinpä niin kuin kunnittain sitten, eli niitä on niitä yksittäisiä ryhmiä pyydetty. Esimerkiksi tässäkin Liperissä, missä minä itse vaikutan, niin tässäkin on pyydetty sitten Leppälahden ja Ristinkylän ja Kaatamon ryhmät sitten tänne niin kuin läsnä Liperin paloasemalle sitten näihin infotilaisuuksiin. Toki luonnollisesti me on tarjottu niitä koulutuksia sitten, niin kuin joku sydäniskurikoulutus tai vastaava, niin sitten sinne kylälle. Ja meillä on niin kuin semmoinen ajatus sitten, että missä me niitä pystyttäisiin käyttämään niitä ryhmiä, niin on tuommoiset normaaliolo erityistilanteet. Eli viimeisin nyt esimerkiksi oli toi hellekausi ja siihen liittyvät sitten ne ukkospuuskat, niin siitä laitettiin sitten kylille ihan viestiä ja vähän semmoista turvallisuusviestinnän näkökulmasta, että käytäisiin katsoa, että se naapurirouva saa riittävästi juomista ja taas vastaavasti, että siellä on kaikki teltat ja venneet kunnolla kiinni siellä laitureissa. No se, että se on tuommoista niin kuin naapuriaputyyppistä, niin kuin tässä aiemmin on tullut esille. Tämmöisestä ei niin kuin luonnollisesti mitään korvausta muodostunut ja se oli hyvin niin kuin vapaamuotoista, niin kuin tuossa nyt aiemmissakin esimerkkeissä on tullut ilmi. No sitten meillä on tämä poikkeusolojen osuus täällä. Eli sitten me kyllä itse asiassa on osasta ryhmäläisiä niin tehty varauksia myös ihan poikkeusoloja ajatellen. Niin myös niin kuin pelastusryhmistä, niin kuin sivutoimisestakin pelastushenkilöstöstä ja vakituista, niin me on tehty niitä varauksia puolustusvoimille sitten. Aina pitää muistaa, että tuo meidän pelastusryhmä on tämmöinen täydentävä hajautettu resurssi, se ei korvaa niin kuin meidän sivutoimisia tai vapaaehtoisia palokuntalaisia missään nimessä, vaan että on niin kuin tämmöistä täydentävää toimintaa. Ja sitten tietysti kyläturvallisuutta ajatellen, niin myös sitten nämä kylien turvallisuussuunnitelmien laatiminen ja niiden toimeenpano, niin näissä me on oltu niin kuin pelastuslaitoksena niin hyvinkin paljon tukena ja apuna sitten, ja tosi hyviä kyläturvallisuussuunnitelmia meillä on kyllä niin kuin laadittu. Ainut vaan tietysti se, että niin varmaan kuulijakunta voi allekirjoittaa samaan kuin minäkin, että sitten niiden päivittäminen vaan tulisi saattaa ajan tasalle. Et se on vähän semmoinen pulma aina ollut. No sitten tietysti tuo vapaaehtoinen naapuriapu, minkä minä tuossa jo mainihinkin. Tuossa ollaan traktori Kynnyn SM-kisoissa ja siinä meillä oli kylien pelastusryhmäläisiä. Tuossa keskellä on pelastusryhmäläinen. Sitten siellä oli meillä SPR ja sitten sieltä löytyi Krögeri Eeva koordinaattorina ja on sillä palokuntalainenkin sitten paikalla. Että tämmöisellä tiimillä aina sitten mennään sinne kylille pitämään niihin tilaisuuksiin ikään kuin turvallisuustaso yllä, mutta myös esittelemään luonnollisesti omaa toimintaa. Tuossa on niin se perusajatus, että me kontaktoidaan ne ryhmät vähintään 2 vuodessa, että ensimmäisen kerran
pelastusalan liitto ja toinen kerta sitten paloasema tai pelastusaseman henkilöstö. Ja mitä niissä kontaktointitilanteissa tehdään, niin niissä sitten järjestetään tarpeen mukaan erilaisia koulutuksia. Meillä on VAPEPA-yhteistyötä luonnollisesti siinä etsintäkoulutusta tai sitten pystyy olemaan SPR-ensiapukursseja, hätäensiapukursseja tai sitten alkusammutuskoulutusta oikeastaan, tai sitten ihan tutustutaan pelastuslaitoksen kalustoon, johonkin vaikka niin kuin vedensiirtokalustoon, niin myös semmoinen on tähdellistä. Sitten se on se hälytysjärjestelmä. Meillä tässä on ollut tämä Check-appi ja WhatsAppiakin on mietitty, mutta ihan niin kuin tuossa aiemminkin on tullut esille, että se on vähän se WhatsApp sitten se, että siinä se anonymiteetin säilyminen on pikkusen hankala ja vähän niin kuin viranomaisena ei saa käyttää WhatsAppia sitten, että meillä on se signaali nyt niin käytössä. Mutta se hälytysjärjestelmä, se Check-appi on semmoinen järjestelmä, missä niin kuin tekstiviestinä plus sen sovelluksen kautta menee tämä viesti esimerkiksi siitä, että nyt kannattaisi käydä naapuria katselemassa tai myrsky on tulossa tai vastaava. No mitä konkreettisia toimintoja niin kuin nämä ryhmät on tehnyt, niin korona-aikaan naapuriapu kaupassa käynti, kunnat kysyy meiltä ja myös sitten annettiin luvan saatuamme niin pelastusryhmäläisten numeroita ja ryhmäläiset suorittivat tätä kaupassa käyntitoimintaa. Sitten meillä on koneista ja laitteista listausta olemassa niin kuin, ja metsureista. Nyt tuo puunkaato esimerkiksi on semmoinen, että eihän sinne naapuriapuna, se on aika kohtuullisen vaarallista, niin ne vakuutusasiat pitää olla kunnossa. Niin nyt jos myös sitten myrskyn sattuessa, niin pyydettäisiin vaikka apua jolta tietyltä henkilöltä siihen puunraivaukseen jostakin pelastusryhmästä, eli joku varmaan metsuri vaikka tuolta kaatamosta, niin tehtäisiin hänen kanssaan meidän päivystävä palomestari teki semmoisen suullisen työsopimuksen, jos ei ennätä kirjallisena sitä tekemään, jolloin hänelle muodostuu työsuhde pelastuslaitokseen ja sitä kautta myös sitten luonnollisestikin myös se vakuutussysteemihän lähtee toimimaan hyvinkin sukkelasti, mutta se edellyttää kuitenkin, että se on niin kuin sitten näissä vaativissa tehtävissä, niin se pitää varmistaa ensin se osaaminen plus sitten, että käytännössä se on sitten meille niin kuin työsuhteessa. Luonnollisesti sitten motot ja ajokoneet ja vastaavat, niin niistähän meillä on oma luettelonsa sitten olemassa näiden ryhmienkin kautta niin pelastuslaitoksella, että sitten pystytään yrittäjiä käyttämään sitten ihan heidän omien kykyjen mukaan. Päävastuu olisi niin kuin pelastustoimella, eli se aseman vastaavat siellä sitten huolehtivat, että ne tulee aktivoituu ne ryhmäläiset. Yhteistyötä MPK, SPR, VAPEPA, liitto, siinä nyt muutamia yhteistyökumppaneita. Ja uusien ryhmien koulutus tulee sitten liiton kautta ja koulutustarvetta kartoitellaan sitten tapahtumissa. Tuommoinen tuossakin nyt esimerkiksi tuo kuva, mikä on, niin kuin näette, niin siinä on turvaa maaseudulla liivi päällä kaverilla ja tuossa on tuommoinen liikenneonnettomuusharjoitus sitten olemassa. Eli ihan tuommoisen kansalaisen ensiapuna antaa sitten kolaripaikalle sattuessa apua ja saanut sitten meiltä sitä koulutusta. No en rupea toistamaan, koska sanoinkin tuon, mihin me hyödynnetään sitten. Eli tuommoinen yhteistyö korostuu, niin kuin se nyt on tuossa noissa, mitä tässäkin tänä aamuna näitä esimerkkiä kuultu, niin se, niin kuin se järjestötoimintojen yhteistyö on perinkin isossa roolissa.
Ja sitten tuossa nyt itse asiassa, kun teksti on jo tullut kertaalle itse asiassa melkein läpikäytty, niin toki me tietysti esitellään sitä meidän kalustoa ja sen käyttöä liikenteen ohjauksesta. Taittaa tuossakin olla jotain nyt asiaa Polvijärven pelastusryhmän kesken tuossa kuvassa. Toki tietysti me on kyllä ihan surutta rekrytoitu sivutoimissa palokunta ja jopa sitten ihan kannustettu osaa porukasta hakkeutumaan pelastusopistonkin sitten, jos se on mahdollista, että kyllä me niin kuin käytetään myös niin kuin ihan tämmöisen niin kuin rekrynnitapaisena tätä ryhmätoimintaa, niin kuin nyt luonnollisesti varmaan myös niin kuin järjestöt sitä tekee. No sitten tuossa nyt itse asiassa tuo mun esitys, mutta minkä minä nyt vielä haluaisin sitten tietysti korostaa sen, niin sehän se nyt on sitten se pulma, että aiemmissakin esityksissä tuli tosi hyvin esille se, että niillä ihmisillä oikeasti olla kyllä sitten jotain tekemistä, että jos me vaan pidetään ryhmän vuoksi yllä ja sitten kontaktoijia se 2 kertaa vuoteen, mutta ei ole kuitenkaan sen lisäksi mitään konkreettista tekemistä, niin se ei välttämättä sitten niin kuin hirveästi motivoi, niin siihen meidän jatkossa pitää vielä enempi pistää niitä paukkuja, että kun meillä on niitä kylätapahtumia, niin kuin on koko Suomen muassa kesäaikaa esimerkiksi, niin muista pyytää ne pelastusryhmäläiset mukaan niihin tilaisuuksiin, mitä mökkiläisten rantakalailtoja tai vastaavia järjestetään, niin mennään sinne sitten porukassa sivutoiminen vakinainen pelastushenkilöstö ja sitten kylien pelastusryhmän jäseniä siltä omalta kylältä tai sitten naapurikylältä. Että se niin kuin on se idea siinä. Ja sitten tietysti luonnollisesti toinen iso homma on tämä ikääntyminen, että tahtoo olla, että sitten aktiivitoimijat, niin kuin allekirjoittanutkin, vanhenee aina vuodessa. Että tietysti se pikkuinen pulmahan se alkaa näillä selekosilla sitten olla. No toki tietysti luonnollisesti myös sitten nyt, jos katsotaan tätä rahoituspuolta ja vastaavaa, niin kyllä se niin kuin aika järkyttäviä on nämä, niin kuin sanotaan, nämä nykyhallituksen tuomat nämä leikkaukset, että ei ruveta politiikkaa puhumaan, mutta me on tosi huolissani tästä asiasta. Siis siinä menetetään ihan järjetön panos ja työvoima siinä tilanteessa, jos lähdetään leikkaamaan näistä vähistä avustuksista, mitä niin kuin yhdistykset saa. Mutta olkoon tämä tässä omalta osaltani, pyrin kyllä siihen vaikuttaa, että järjestötoiminta pysyy yllä ja elää ja voi hyvin. Kiitoksia kuuntelijoille. Olen käyttänyt lähestulkoon aikani 4 minuuttia vaille ja sitten itse asiassa siihen kerkkiin 4 minuutissa joku kommentoi, jos haluaa. Iso kiitos, Tero, sulle tulee tuolla uploadeita linjoilla olevilta myös ja täältä myös Kylävaran puolelta ja järjestötoiminnan sydän hakkaa rinnassa kovasti. Kiitos noista sanoista ja järjestötoiminnan merkityksen korostamisesta, että pelastusviranomainen näin sanoo, niin merkitsee paljon ja tämä teidän toiminta Pohjois-Karjalassa, se yhteistyö, millä te olette niin kuin pelastusviranomaiset, Pelastusalan liitto ja sitten kylät ja kylien järjestöt niin kuin tätä rakentaneet, tätä toimintaa, mitä kuvasit, niin siitä iso kiitos. Ja tietyllä tavalla, kun mä nyt niin kuin yhdistän tämän Tero sun puheenvuoron ja sitten aiemmin näiden Keski-Suomen naisten puheenvuorot, niin mielestäni hienolla tavalla yhdistyy se, että niin kun, kylien aktiivisten toimijoiden mukaan ottaminen, se voi niin kun, ja vapaaehtoisten hyödyntäminen osana sitä turvallisuusvarautumistyötä, se voi tapahtua niin kun sieltä alhaalta ylöspäin, että se on yksittäisten kylien aloitteellisuutta tai jonkun hankkeen tuomaa tekemistä ja lähteä sieltä niin kun kentältä, tai niin kuin teillä Pohjois-Karjalassa, niin vahvasti, että siinä on viranomaiset myös ollut mukana, ja viranomaiset ja hankeyhteistyö
se on niin kuin siinä pohjana, kun näitä kylien pelastusryhmiä on aikanaan teille koulutettu. Tämä toiminta voi lähteä rakentumaan eri suunnista. Että yhtä ainutta oikeaa niin kuin suuntaa tai toimintamallia ei ole. Joo, ja se itse asiassa sanotaan, että se väen väheneminen sivukyliltä, niin se pistää ihmisen tekemään tämmöistä toimintaa, että ei voi levätä laakereillaan missään nimessä. Että se on, niin kuin, on pakko, mutta se on mielekäs pakko kylläkin itse asiassa sit loppupelissä. Joo. Ja tietyllä tavalla tämä teidän Pohjois-Karjalan esimerkki on mielenkiintoinen siksikin, että tätä toimintaa on teillä ollut pitkään. Eli nämä kylien 2015 vuodesta lähti itse asiassa tätä on viritelty. Sitten se oli niin kuin, siellähän oli siis Maaseudun Sivistysliitto ja Sydänyhdistys sillä ollut keskeisiä Krögerin Eevan niin palkkaajia ja Eevalle kyllä iso hatunnosto. Kyllä, jos Eeva vaan tallennetta esimerkiksi kuuntelee, niin terveiset Eevalle, mutta tämä kertoo tavallaan teidän toiminnan iso kaari, historiallinen kaari siitä, että on lähdetty hyvällä yhteistyössä viranomaisten järjestöjen kesken hanketyönä tämmöistä kehittämään. Ja saatiin niin kuin ne 54 ryhmää koulutettua. No sitten hankkeet päättyy aikanaan, tuli tämmöinen pieni muuttuja kuin korona, joka söi ison osan Suomessa vapaaehtoistoiminnasta, hiljensi toimintaa, mutta nyt teillä on selvästi niin kuin uusi nousu alussa ja ollaan niin kuin havahduttu siihen, että näitä niin kuin jo koulutettuja kyliä täytyy tähän viritellä uudestaan ja uusia kyliä kouluttaa ja miten tämä niin kuin sit järjestetään, niin kertoo niin kuin sit käytännöstä, että tämä ei ole niin kuin kerralla valmis. Kyllä, ja se sanottaa sen myötämielisyys siltä hyvinvointialueen puolelta, kuin myös sitten pelastuslaitoksen johdosta, niin sehän tässä niin kuin on hyvinkin niin kuin keskeisessä roolissa, että niin kuin se resurssi, pieni resurssihan se on, mitä sitten niin kuin Pelastusalan liitolle siitä niin kuin hyvinvointialueena ja laitoksena kustannetaan, mutta se tuo Korkeakosken Laura nyt siellä sitten turvallisuuskouluttajana Pelastusalan liiton kautta, niin just on tehnyt tätä sitten ihan käytännössä, niin me tilattiin tämä, että tämä nyt on pakko saada ensinnäkin kartoitettua, ketä meillä on, ja sitten tehdä se uusi koulutusmateriaali ja kouluttaa uusia ihmisiä. Kyllä, joo. Mutta myös se aktivointi, se on niin kuin, me sanoisin, että jos me vielä oltaisiin tehokkaampia aktivoimaan näitä ryhmiä, niin me saataisiin sinne vielä enemmän toimijoita. Mutta jos me vaan halutaan pitää ryhmän vuoksi, niin se on kova haaste saada pysymään se, jos sulla on joku 2 kontaktia per vuosi. Joo. Ja tosi tärkeää, kun näistä teemoista puhutaan ja mistä me Kylävarassa puhutaan, että se tavallaan rohkeus myös siellä kylätasolla toimia aloitteellisesti itse, niin että se rohkeus vahvistuisi. Mutta tässä myös samalla sit viesti niin kuin myös hyvinvointialueiden ja pelastustoimen suuntaan, että suinkaan kaikilla hyvinvointialueilla ei ole sitä kokemusta, ainakaan meillä Kylävarassa, että suhtauduttaisiin tähän järjestö- ja kansalaisyhteistyöhön näin positiivisesti kuin teillä Pohjois-Karjalassa. Se on just se, niin kuin se ikävä puoli on se, että kun tulee ylemmällä tasolta vielä niin kuin ylemmältä kuin mitä pelastuslaitoksen johto se, että nyt pitää ruveta säästämään ja nyt pannaan kaikki toiminnot minimiin, niin sitten nostetaan kädet pystyyn ja lähdetään säästää tämmöisestä asiasta, joka käytännössä maksaa siis tosi vähän. Joku muu toiminto ja sen supistaminen tuottaa kyllä huomattavan paljon enempi sitä säästöä, kun lähtee jostain muutamasta tonnista säästää ja sitten romutat koko järjestelmä. Joo. Niin en ymmärrä semmoista toimintaa. Joo, kyllä. Kiitos paljon Tero tästä puheenvuorostasi ja toivottavasti ehdit jäädä linjoille kuuntelemaan, kun kohta päästetään tuolta Laihorinteen Minna Vapepasta ääneen. No niin, annetaan Minnan kertaa. Minna varmaankin voi kommentoida myös sitä, että kun Pohjois-Karjalan kylien
pelastusryhmien toiminnassa on hyvin paljon samoja elementtejä kuin Vapepa-toiminnassa on, että miten nämä kaksi toimintamallia juttelee keskenään. Onko esimerkiksi Pohjois-Karjalassa näiden kylien pelastusryhmien lisäksi Vapepa-ryhmiä, niin Minna, jos olet siellä linjoilla, niin voit availla kameraa ja mikrofonia, niin pääset tässä ääneen. Ja kun siellä Minna vielä linjoille hakeutuu, niin kommenttina tuonne. Kyllä mä täällä olen. Okei, hyvä Niin. juttu. Olet siellä. Hyvä. Sä voit jo vähitellen jakaa sieltä esitystä. Vielä kommentoin ennen kuin Minna päästään sut ääneen, niin tuonne chattipalstalle. Siellä käydään aktiivista keskustelua nyt myös häiriötilanteiden niin kuin viestinnästä ja Meshtastic-kuvioista. Niin, tosiaan kesäkuun hanketreffeillä oli teemana meillä tämä häiriötilanteiden viestintä, ja näillä hanketreffeillä katsellaan tätä samaa teemaa, häiriötilanteiden turvallisuutta, varautumista kylätasolla, niin hiukan eri näkökulmista. Että tämä kyläradiokeskustelu, sitä käytiin kesäkuussa, ja sitä voi jatkaa esimerkiksi vaikkapa Facebookissa on tämmöinen kyläradioryhmä, niin sinne liittymispyynnön lähettämällä niin voi sitten niin kuin sen puolen asiantuntijoiden kanssa keskustelua jatkaa. Mutta nyt Minna Laihorinne, Vapepan valmiuden koordinaattori, niin areena on sinun, ole hyvä, kurkkaat Vapepa-toimintaa myös niin kuin kylien ja Suomen kylien näkökulmasta, niin ole hyvä, sana on sinun. Joo, kiitos Ritva. Ja mä en sitten näe tässä, niin kun mä rupean puhumaan, niin chattipalstaa enkä käsiä, niin huikakkaa sieltä välistä, jos on kysymyksiä, niin saa kysyä ja keskeyttää niin kuin asioita. Mutta tosiaan mä oon Laihorinteen Minna ja työskentelen tuolla Punaisen Ristin keskustoimistossa ja mun vastuualueenani on valmiuden koordinaattorina toimiminen Vapepassa. Ja Ritva jo tuossa aikaisemmin sanoi, niin näihin kenkiin on hypännyt tuossa viime keväänä. Aikaisemmin toimin koulutussuunnittelijana Vapepassa. Ja Arsi jäi eläkkeelle, moni varmaan Arsin tuntee, niin sitten hyppäsin tähän rooteliin tosiaan keväällä. Ja se, mitä tätä keskustelua on nyt tässä tänään kuunnellut ja muuta, niin siinä mielessä minulla on kauhean hyvä olla, että me ollaan kaikki tämän saman asian äärellä ja meidän kaikkien osaaminen, niin kylien kuin viranomaisten ja Vapepa-verkostossa toimivien niin kuin osaaminen tukee toisiaan. Ja meillä on paljon tekemistä siitä, että me osataan tehdä yhdessä asioita ja miten me tiettyjä asioita taklataan, mutta että se näkemys mulla kuitenkin on, mikä on mun mielestä tärkeää, on se, että meillä on halua auttaa. Puhutaan kyllä siitä, että ihmiset on enemmän niin kuin ollaan omissa oloissa eikä auteta toisiaan, mutta kyllä tämä taas niin kuin mulle myös näyttää sen, että kyllä meillä on halua auttaa ja pitää toisistamme huolta. Ja justiin äskeisessä puheenvuorossa, kun viitattiin siihen resursseihin, mitä meillä on tällä hetkellä ja miltä tämä näyttää tämä tulevaisuus järjestöjen kannalta ja muuta, niin se yhteistyön tekeminen ja yhdessä asioiden tekeminen ja toinen toistamme tukien, niin on hirveän merkityksellistä, että me pystytään myös olla niin kuin tässä asiassa yhdessä saman asian äärellä ja viedä asioita eteenpäin. Mä lupasin pienellä osiolla tässä kertoa Vapepasta ja mitä se Vapepa niin kuin on ja millä lailla niin kuin Suomen kylät on siinä Vapepa-toiminnassa mukana ja muuta, niin käydään vähän läpi sitä asiaa. Ja mennään tuolta. No miksi Vapepa yleisesti ottaen on olemassa? Viime vuonna meillä oli Vapepan 60-vuotisjuhlavuosi. Ja Vapepahan on saanut alkuunsa vuonna 1963 keväällä tuolla Muoniossa Kerästiepin kylässä. Katosi tämmöinen 5-vuotias pieni tyttö kuin Anja.
Ja Anjan etsinnöissä omasta pihapiiristä Anja katosi ja Anjan etsinnät käynnistettiin sitten hyvin laajasti. Siellä oli viranomaisista poliisi, joka johti niin kuin etsintöjä. Sitten siellä oli rajavartiolaitos, puolustusvoimat, mutta myös siellä oli ennen kaikkea iso määrä vapaaehtoisia. Sinne tuli noin 1000 ihmistä ympäri Suomea. Helsingistä asti 60-luvulla mentiin linja-autoilla auttamaan tämän Anja-tytön etsinnöissä. Ja nämä etsinnät kesti viikon verran ja sitten ne jouduttiin keskeyttää, kun ei löytynyt, mutta myöhemmin sitten löytyi tämä Anja-tytön villatakki niin kuin sieltä ja etsinnät käynnistettiin uudestaan. Ja tuossa näissä kuvissa näkyy, tuo alempi kuva tuossa keskellä on sieltä etsinnöistä silloin Anjan niin kuin etsinnöissä ja tuo vasemmalla ylhäällä oleva kuva on viime keväänä Muoniossa Kerässiepissä. Tämä on se sama Anjan kotitalo, mikä näkyy, tai tämä ei ole se Anjan kotitalo, mutta tämä on siitä samalta kylältä, mistä niitä etsintöjä johdettiin ja käynnistettiin, niin meillä oli myös siellä suuri etsintäharjoitus, jossa oli porukkaa ympäri Suomea sitten niin kuin etsimässä ja harjoittelemassa etsintää ja Vapepan juhlallisuuksia tekemään. Ja tuolta samalta portailta, missä tuolla näkyy, niin sieltä annettiin ohjeistukset, että miten toimitaan. Ja samaan aikaan meillä oli myös vaellus. Me käytiin tuolla Anjan löytymispaikalla. Ja tämän viikon aikana, tai niin kuin sen 1,5 viikon aikana, kun Anja oli hukassa, niin tosiaan niitä etsintöjä tehtiin. Ja tuo löytämispaikalle niin kuin arvio oli se, että tämä pieni tyttönen oli kävellyt 60-80 kilometriä siinä matkan varrella ennen kuin hän tonne löytyi. No, tämä on se tarina, miksi me olemme olemassa, ja se on merkityksellinen niin kuin lähtökohta siihen. Sitten vuonna 1964 sisäministeriö pyysi Suomen Punaiselta Ristiltä, että voitaisiinko me lähteä koordinoimaan Punaisena Ristinä vapaaehtoisten organisoimista ja muuta tämmöisissä erilaisissa viranomaisia tukevina tilanteissa. Ja siitä on lähtenyt niin kuin se niin kuin polku, missä me tänä päivänä ollaan. Ja se meidän tämän päivänkin niin kuin ajatus, miksi Vapepa on olemassa, on se, että me olemme lähimmäisen tukena ja viranomaisen apuna. Ja nämä on niin kuin ne lähtökohdat. Ja mä hyppäsin jo yhden yli. Mutta se, että mihinkä Vapepa perustuu, niin se perustuu vapaaehtoisuuteen, osallisuuteen ja yhteistyökykyisyyteen. Eli millä tavalla meidän kaikki toiminta perustuu vapaaehtoisuuteen. Meillä on vapaaehtoisia, jotka aktiivisesti osallistuu toimintaan erilaisista lähtökohdista, erilaisista muista, ja me verkostomaisesti toimitaan yhdessä. Ja se verkostomaisuus on se meidän vahvuus, kun me katsotaan hetken päästä tuolla, että minkälaista osaamista tästä verkostosta löytyy, niin se on valtavaa. Me ollaan luotettavia kumppaneilta niin viranomaisille kuin toisille järjestöille. Ja se, mikä meillä on, niin kuin se Vapepan etu on se, että meidän vapaaehtoiset on koulutettuja. Eli silloin, kun me viranomaiset pyytää meiltä apua johonkin tehtävään, niin meillä on koulutetut vapaaehtoiset, jotka tietää, miten toimia näissä tilanteissa ja miten, miten asiat menee. Eli se luottamus myös säilyy siihen, että tiedetään silloin, kun Vapepasta hälytetään ihmisiä, että niillä on osaaminen. Äsken viitattiin esimerkiksi vaikka nyt vaitiolovelvollisuuteen, joka ainut, joka Vapepan toiminnassa on mukana, sitoutuu vaitiolovelvollisuuteen ja on koulutettu ja osaava toimija siellä. Ja nämä on ne niin kuin peruskivijalka, millä me toimitaan ja mitä me tehdään. Tuosta niin kuin näkee sen, että tässä on meidän valmiusjärjestöt. Meillä on 44, meillä on kokonaisuudessaan Vapepassa vähän yli 50 järjestöä ja 44 niistä toimii valmiusjärjestöinä.
Ja jos me mietitään erilaisia häiriö- ja poikkeusolotilanteita, niin se, että me pystytään saamaan näistä kaikista järjestöistä ihmisiä mukaan auttamaan ja tekemään, ja heidän osaamistaan pystytään niin kuin hyödyntämään, niin se on aivan valtava voimavara viranomaisille. Ja siihen niin kuin yhteisön turvallisuuteen ja siihen kriisinkestävyyteen ja kaikkiin muihin näihin asioihin, mitä me, niin kuin, missä me Vapepaa käytetään ja mitkä on nyt ajankohtaisia ja millä tänäänkin puhutaan. Ja tuossa muutamia lukuja vuodelta 2024. Tämän vuoden luvuthan nyt ei ole vielä valmiina, mutta hyvin samalla lailla siis mennään. Meillä on Vapepa-verkostossa, meillä on ohtohälytysjärjestelmä, jossa meillä on kirjautuneena 1500 hälytysryhmää, ja niissä ryhmissä on kaiken kaikkiaan 13 000 yli vapaaehtoista. Kokonaisuudessaan, kun me niin kuin Vapepa toimii, me toimitaan maalla, merellä ja ilmassa. Niin kokonaisuutena Vapepa-verkostossa on yli 15 000 vapaaehtoista hälytettävissä erilaisiin tehtäviin. Punainen Risti koordinoi sitä maalla tapahtuvaa toimintaa, Meripelastusseura merellä ja Suomen lentopelastusseura ilmassa toimivaa pelastustehtäviä. Ja maatoiminnoista, jos me puhutaan, niin meillä on vuositasolla semmoinen 300-400 hälytystä per vuosi, riippuu vähän miten menee niin kuin maatoiminnoissa. Ja se huomattava, mitä on noista hälytyksistä, noin 300 oli viime vuonna, jotka niin kuin oli operaatioita. Ja kun me lasketaan sieltä, niin meidän vapaaehtoiset Vapepa-verkostossa teki yli 20 000 tuntia vapaaehtoistyötä viranomaisten tukena. Vapepa lähtee siis aina ainoastaan silloin, kun viranomainen pyytää. On se pelastusviranomainen, sosiaali- ja kriisipäivystys, poliisi, tai joku muu viranomainen, mihinkä tarvitaan, niin sieltä kautta. Niin tuokin on sitä tukea, mitä me annetaan ja millä me tehdään, niin se on valtavaa. Ja jos me mietitään vaikka etsinnöissä, niin me ollaan aika edukkaita niin kuin sitten viranomaisille. Jos me mietitään nyt vaikka niin kuin rahoituksiin liittyvää, niin se on noin 5 € tunti, kun meillä niin kuin vapaaehtoiset etsijät menee, mitä se maksaa viranomaisille, kun he käyttää niitä. Avun kohteena viime vuonna oli 6500 ihmistä erilaisista niin kuin etsityissä tai sitten meidän kotimaan avussa. Katsotaan hetken päästä vähän niitä, missä Vapepa auttaa. Ja se, että meillä on yli 400 vapaaehtoisjohtajaa, eli Vapepa-johtajaa, jotka pystyy johtaa ja organisoida sitä toimintaa tehtävillä, ja Vapepa vastaa vapaaehtoisten vapaaehtoisista erilaisissa tehtävillä ja operaatioilla ja viranomaisen alla tietenkin, mutta että meidän johtajat pystyy johtamaan erilaisia ryhmiä ja osaa tehdä ja toimia yhteistyössä viranomaisen kanssa ja tietää, miten meidän vapaaehtoiset on turvassa ja miten me tehdään niin kuin hyvää ja laadukasta tehtävää, mihinkä meitä on pyydetty, niin pystyy siinä tukemaan. Mutta tässä on niitä lukuja, missä me toimitaan ja mitä me tehdään. No tästä näkyy oikeastaan niiden operaatioiden, mitkä on ne meidän päätehtävät, missä Vapepaa viranomaiset käyttää. Suurin meidän yhteistyökumppani on poliisi ja etsintään liittyviä asioita. Etsinnät tänä päivänä poliisilla lisääntyy koko ajan. Onneksi monessa asiassa he pystyvät itse hoitaa sen ja saavat nopeasti löydettyä, mutta sitten meillä on tilanteita,
jossa Vapepaa tarvitaan. Olette tämän kesän aikana niin kuin nähneet paljon tätä surullista uutisointia ja otsikointia vaikka hukkumistilanteissa. Niissä etsinnöissä meillä tänä kesänä on Vapepaan kuuluvat Sukeltajaliitto ollut etsinnöissä mukana useammassa, ja silloin me puhutaan tutkinnallisista etsinnöistä ja ovat sitten olleet myös niitä, jotka ovat löytäneet näitä hukkuneita. Ja se, jos me mietitään, mikä niin kuin, apu siihen on, että pystytään auttaa ja löydetään ja inhimillisesti se, että ihmiset niin kuin päästään asiassa eteenpäin, niin on iso apu. Ja nämä niin kuin etsinnät sitten nyt ollaan, meidän sesonkihan alkaa nyt, marjastajat, sienestäjät ja muuta. Teemme kovasti yhteistyössä ja kampanjoita siitä, että muista, että mihinkä olet menossa ja huolehdit siitä, mutta etsinnät on, meidän etsintäpuolella alkaa nyt parhaillaan olemaan kuumimmillaan, jossa niin kuin ollaan mukana. Ja etsintöitä tulee tällä hetkellä 1-2 per päivä vähintään, että ollaan viranomaisen tukena. Ja niin kuin noi on niitä, ehkä se näkyvin osa, mitä Vapepasta näkyy, missä ollaan viranomaisen tukena. Mutta sitten meillä on tärkeitä asioita, on ensihuolto. Ja ensihuoltoon liittyviä on henkisen tukeen liittyviä asioita. Me ollaan evakuointitilanteissa auttamassa. Muonitus on erittäin tärkeä. Usein viranomaisia autetaan muonituksella, vaikka nyt jos mietitään joku vaikka metsäpalo, missä ollaan jälkisammutuksessa tai metsäpaloon, niin siellä voidaan muonittaa ja auttaa muonittamaan pelastuspuolen ihmisiä. Sitten siellä on jälkisammutustöissä vapaaehtoisia ja vartiointitehtävissä vapaaehtoisia, että siellä mennään niin kuin hyvin pitkällä. No, evakuointiasioita on vaikka nyt jonkinlaisia isompia tulipalojen evakuointeja, missä ollaan auttamassa viranomaisia, tai sitten on joskus aikoinaan on ollut näitä isoja lumimassoja, sähkökatkoja, missä ollaan niin kuin, käydään tarkistamassa vaikka ikäihmisten tilannetta tai evakuoidaan sitten johonkin turvaan viranomaisten apuna. No sitten myös vesihuollollisia. Tämän kesän aikana ollaan useammassa paikassa oltu viranomaisen niin kuin tukena vesihuollon niin kuin jakamisessa ja vettä jakamassa ihmisille. Niitä on. Tuossa vuosi 2022 näkyy isona. Jos me mietitään, että viime vuonna oli ensihuollollisia toimia vain 33, niin toi 22 oli koronavuosi. Meillä taas sitten niin kun, tehtävät lisääntyi tässä ihan huimasti niin kun, ja tarpeita oli, niin vaikka olin koronarokotusten liikenteenohjaus, sitten koronarokotuksissa oltiin niin kuin ohjaamassa ihmisiä, pakkaamassa maskeja vähävaraisille tai kauppa-avussa oli niin kuin Vapepan operaatioita, mitä siellä oli. No sitten muita auttamistilanteita on ympäristöliikenneonnettomuudet ja tämmöiset, missä ollaan sitten niin kuin mukana. Vaikka nyt öljyn torjunta-asiat on semmoisia, mikä on WWF:n osaamista, minkä WWF tuo verkostoon, niin sieltä ollaan auttamassa niissä tilanteissa. No sitten meillä on valmiushälytyksiä ja tämä on niinku sitä, että nämä on niitä hälytyksiä, joita on tullut, mutta ne ei ole sitten kuitenkaan johtaneet niinku operaatioon, mutta niitä on saatu enemmän ja näitä niinku myös tässä on sitä, mitä viranomaisten kanssa kehitetään, että annettaisiin niitä valmiushälytyksiä ja nostettaisiin sitä valmiutta myös meillä, että me saadaan ihmiset sit mahdollisimman nopeasti liikenteeseen, jos jotakin asioita on olemassa. Mutta nämä on niitä niin kuin ne perinteiset, missä Vapepa toimii ja monta muuta asiaa, missä ollaan, niin kuin, mihinkä meitä hälytetään ja mihin meitä pyydetään. Onko tässä kohtaa jotain kysyttävää näihin liittyen? Kiitos Minna. Tuolla chatissa ei suoria kysymyksiä sulle ole tullut, mutta nyt kun tässä hyppäät sitten esityksessä loppuvaiheessa nimenomaan niin kun katsoo kylien näkökulmasta tätä Vapepa-toimintaa, niin kerrotko muun muassa siitä, että jos kylällä
tai niin kuin siinä kunnan osassa, missä asutaan, niin ei ole vielä Vapepan niin kuin hälytysryhmää ja sellainen haluttaisiin, että miten lähteä käytännössä toimimaan. Kyllä, joo. Okei, no tässä on niinku tilanne tällä hetkellä, eli meillä oli se 1400 hälytysryhmää Ohtossa siellä meidän hälytysjärjestelmässä ja verkostossa, ja niistä on 68 hälytysryhmää on Suomen kylien hälytysryhmiä. Ja Suomen kylät on 3. suurin jäsenjärjestö Vapepassa niin kuin henkilömäärältään mitattuna. Ja sen verran, mitä kattelin noita, että mihinkä ne sijoittuu, niin hyvin ympäri Suomea meiltä löytyy Suomen kylien niin kuin verkostoa ja niin kuin erilaisia hälytysryhmiä. Ja tosiaan se 800 yli kyläläistä Suomen kylien jäsentä on niin kuin Vapepa-verkostossa. No se, että mitä niin kuin tässäkin on tänään jo puhuttu niin kuin aika paljon juuri siihen, niin kuin, että mitä osaamista ja semmoista niin kuin Suomen kylissä on ja teillä on, niin ne on juuri niitä keskeisiä asioita, mihinkä meiltä niin kuin viranomaiset pyytää apua ja mikä on se teidän osaamisen ydin. Ja aina kun me verkostomaisesti toimitaan, niin siinä on niin kuin verkostossa mä oon aina sanonut, että se, että me kuulutaan verkostoon, niin meidän pitää saada siitä jotakin. Mutta samaan aikaan verkosto toivoo, että sinne tuodaan jotakin osaamista, mitä voidaan jakaa kaikille. Niin teiltä löytyy näitä älyttömän paljon näitä erilaisia osaamista, millä on suuri merkitys Vapepa-verkostolle. No sitten samaan aikaan niin kun mehän voidaan miettiä sitä, niin kun juuri mitä Ritva sanoi tuossa, niin Vapepan niin kun hälytysryhmiin, mä kattelin tuolla teidän hälytysryhmiä, mitä siellä oli, niin siellä on osaamista. Voi olla sellainen ryhmä, että se on kyläryhmä, jossa on sisällä osaamista, on ensihuolto-osaamista, on etsintäosaamista, on muonitusosaamista, mikä varmasti teidän niin kun näissä hälytysryhmissä aika monessakin on, niin voi olla tällaisia moniosaamisryhmiä, tai sitten voi olla vaikka kylien etsintäryhmä. Et se riippuu vähän, että miten tehdään, mutta meillä periaatteena on se, että hälytysryhmää voidaan perustaa ja liittyä sinne verkostoon silloin, kun siellä on Vapepan peruskoulutuksia käyneitä ihmisiä, jotka osaa vaikka etsintäryhmässä, niin pitää olla se etsintäkurssi käytynä. Ja sitten siinä on yksi Vapepan yksi ryhmän vetäjä, joka vastaa siitä omasta ryhmästään. Meillä on maakuntatoimikunta ja paikallistoimikuntaverkosto, jonka kautta sitten pystyy tulemaan mukaan verkoston ryhmiin, ja sieltä saa myös sen tarvittavan koulutuksen, tuen ja ohjauksen sitten, että millä lailla pääsee. Ja Vapepan paikallis- ja maakuntatoimikunnista tullaan oikein mielellään kertomaan sitä perustietoa siitä, että mikä ollaan ja miten päästään näihin toimintoihin mukaan. Ne löytyy vapepa.fi-sivuilta, ne maakuntatoimikuntien yhteystiedot, mistä voi sitten pyytää apua myös. Mutta perusperiaate on se, että kun teillä on se naapuriavusta, kun tuossa äsken puhuttiin, niin naapuriapu on sitä paikallista apua ja sitä teidän arkipäivästä apua, mutta sitten esimerkiksi Ohtoon silloin sinne voi luoda ryhmän silloin, kun esimerkiksi viranomaiset, semmoinen hälytettävä ryhmä, milloin jos tulee joku siellä omalla alueella joku vaikka nyt etsintä, niin sieltä kautta me pystytään hälyttämään ne etsijät sinne paikalle. Tai jos on pelastusviranomainen pyytää vaikka vedenjakeluun tai johonkin muuhun tämmöisiin, niin niihin ryhmiin ne on sitten siellä hälytettävissä sieltä meidän järjestelmän kautta. Eli jokainen hälytysryhmä viedään sinne meidän järjestelmään ja jokainen yksittäinen ihminen liittyy Ohtoon ja tekee siellä sen vaitiolovelvollisuussitoumuksen ja sitten se ryhmän vetäjä liittää nämä ihmiset sinne omaan hälytysryhmäänsä.
Ja hälytysryhmän vetäjä sitten niin kuin huolehtii siitä, että sitä koulutusta, meillä on alueellista koulutusta, meillä on valtakunnallista koulutusta ja että sit sitä saadaan sitä tietoa ja tukea sen ryhmän toimintaan ja muuta. Ja niin kuin Vapepa-verkostolla meillä on erilaisia webinaaria tosiaan, meillä on erilaista koulutusta ja alueellista ja paikallista koulutusta, mikä sitten tukee sitä teidän niin kuin osaamista ja sen oman ryhmän niin kuin eteenpäin viemistä. Mutta näistä voi vielä vastata, mä en tiedä vastasinko mä nyt siihen, mutta tuossa on mun yhteystiedot, mulle saa aina muhun saa olla aina yhteydessä ja alueellisesti tosiaan meillä on 12 valmiuspäällikköä, jotka vastaa niin kuin Vapepa-toiminnasta ja sitten meillä on siellä maakuntatoimikunnat, joissa on myös vapaaehtoiset, jotka tekee, joihin voi ottaa. Täällä viitattiin Vimparin Juhaan, joka on hyvin aktiivinen meidän Vapepan paikallis- ja maakuntatoimikunnalta ja valtakunnankin tasolla niin kuin toiminnassa mukana, niin sieltä löytyy alueellisesti paljon niitä aktiivia, joita voi kysyä ja sanoa, että hei, tuu kertoo meille, että mikä on ja miten me voidaan toimia, niin varmasti löytyy aina sitä apua ja tukea. Todella paljon kiitoksia Minna. Minna, tehokas infoisku Vapepa-toiminnasta. Saat uploadeja tuolta ja tuolla chattipalstalla on lisäilty sinne linkkejä myös näihin toimikuntiin ja koulutuksiin, joita Vapepa järjestää. Ja tässä niin kuin loppukaneettina oikeastaan sanoisin, että nyt kun Kylävara-hankkeessa tätä Kylävara-konseptia rakennetaan, niin tarkoitus ei ole millään tavalla niin kuin järkevää lähteä tortta rakentamaan jotain niin kuin uutta, vaan se, että ollaan Minnan kanssa sovittu, että käydään yhdessä läpi sitä, että millä tavalla Vapepa-toiminta, nämä etsintäryhmät, Vapepa-ryhmät ja sitten Kylävara-konsepti linkitetään toisiinsa. Teillä on niin toimivat hälytysjärjestelmät, teillä on niin toimiva kattava koulutuskenttä, teillä on niin vahva se kentän rakenne jo, niin, ja niin kuin sanoit, ja niin kuin tuolla chattipalstalla joku kirjoittikin, että Vapepan ja Suomen kylien yhteistyö on todella tärkeää. Niin Kyllä. Tätä niin kuin lähdetään myös osana Kylävara-konseptin rakentamista kirkastamaan. Kiitos Minna kovasti. Kiitos. Meillä alkaa hanketreffien aikataulu tässä olla kohta tapissa. Näytän nopeasti semmoisen tavallaan yhteenvetodian tässä näistä esimerkkeistä, joita me tässä 2 tunnin aikana ollaan käyty läpi. Vedän tavallaan isoon kuvaan yhteen tällä yhdellä dialla tämän viestin, mitä nämäkin teidän hyvät puheenvuorot tänään on niin kuin kirkastaneet. Viime keväänä julkaistiin valtioneuvoston rahoittama tutkimus, Syke, Helsingin yliopisto, Demos Helsinki sen toteutti. Ja sen tutkimuksen viesti on suoraan tuotavissa tähän meidän tämän päivän teemaan. Eli siellä tutkimuksessa tuotiin nämä käsitteet perusresilienssi ja akuuttiresilienssi. Akuuttiresilienssi on sitä niin kuin joustokykyä ja sitä kykyä toimia niissä tilanteissa, kun jotain poikkeuksellista tapahtuu. Ja tätä perusresilienssiä me luodaan kaikella yhdessä tekemisellä, myös siellä niin kuin pehmeän turvallisuuden, naapuriavun, toisista huolehtimisen puolella. Ja sitten tämä tärkeä näkökulma, joka just tuossa niin kuin Pohjois-Karjalan esimerkissä nousi hyvin esiin, että miten tämä niin kuin paikallinen kansalaistoiminta täydentää sitä viranomaisvetosta kovaa turvallisuutta. Nämä viestit tulee tuolta tuon tutkimuksen kautta hyvin ja tämänpäiväisen hanketreffien Annilla niin kyllä tuo viesti alleviivautuu.